Ja nyt alkaa kaikki olla sitten valmista Tampereen Hakametsässä, legendaarisessa kiekkopyhätössä, jossa on todella komeasti myöskin porukkaa paikalla. Yleensä pudotuspeliavaukset ovat olleet haastavia yleisömäärien suhteen ympäri Suomen, mutta nyt näyttää, että ainakin täällä Tampereella ollaan välittömästi mukana, kun kiekko putoaa playoff kevääseen 2016. Raumalta myöskin saapunut yli 300 Lukon kannattajaa omiensa tueksi. Eli varmaa on, että tästä perjantai-illasta ei tunnelmaa tule puuttumaan. Liigan parhaisiin aloittajiin kuuluvat Aaron Gagnon ja Jani Lajunen olivat vastakkain heti ensimmäisessä aloituksessa. Ja näin lähdetään sitten Lukon puolustusalueelta. Ilkka Mikkola syötön katkoo, Lajunen, Savinainen pistää päätyyn ja Kristian Kuusela menee kulmaan ensimmäisenä. Tappara ottanut myöskin uuden värityksen kypäriinsä näköjään pudotuspelien kunniaksi. Siniset potat päässä pelaa Tappara pudotuspeleissä 2016. Teemu Nurmi tulee laidalta ja sieltä ensimmäinen laukaus päin Tomi Karhusta. Karhunen ottaa varman torjunnan Tampere maalilla, kun tamperelaisseuran oma kasvatti Teemu Nurmi pääsee laidalta laukomaan. Nurmella hyvä runkosarja, nousu johteineen ja tässä kuvissa niitä mainittuja Lukon kannattajia. Upea on raumalaisten marssi myöskin tänne Tampereelle omiensa tueksi. Aloitus on Lukon hyökkäysalueelta. Asplund, hyvä aloittaja, kyllistyy tuohon aloitukseen. Vastassa Jannikan Järvinen Tapparan puolelta. Tappara pääsee aloituksen jälkeen hyökkäämään. Kiekkoa tuo kapteeni Jukka Peltola. Rajusti tulee Koivistolta keppiä. Ensimmäinen rangaistus tulee myöskin. Ja siinä on todella lähellä maalipaikka saman tien. Kiinni pitämisestä Lukolle 2 minuutin jäähy. Oli aika selkeän näköinen tilanne. Ja sieltä lähtee Toni Koivisto istunnolle, kun ottelu on ehditty pelata vain 46 sekuntia. Tässä nähdään vielä Järvisen aloitusvoiton jälkeen. Peltola tulee alueelle ja sieltä antaa Koivisto keppiä sen verran, että rangaistus tuomitaan tähän. Ja antaa sitten mahdollisesti myöskin suuntaa tuon ennen peliä arvaillun tuomarin linjan suhteen, minkälainen tahti tulee olemaan tässä pudotuspelisarjassa. Niklas Tiino syöttää Patrik Laineelle. Tapparan ensimmäinen ylivoimatilaisuus ja erikoistilanteet ovat totta kai niin kuin aina tässäkin parissa varmasti isossa roolissa. Karjalainen laukoo keskeltä. Aivan ei saa täysipainoista kutia siitä aikaiseksi ja näin sen torjuu Ryan Chapolski Lukon maalilla. Chapolskin torjuntaprosentti 92-70 runkosarjassa. Se oli yli 20 ottelua torjuneista liigan toiseksi paras IFK:n Ville Husson jälkeen. Ja peliminuuttejaan Chapolski keräsi valtavan määrän, lähes 3300 minuuttia runkosarjan aikana. Enemmän pelasi vain Kalpan Eero Kilpeläinen. Aloituksen jälkeen Niklas Tiino, edessä on Aaron Gagnon, Lajunen. Lajunen ja Karjalainen kulmauksessa. Ahonen pääsee kiekkoon Lukolta. Karjalainen ahdistaa. Lajunen tulee apuihin. Kiekko Tapparalle. Kuusela. Ja kiekko viivaa Niklas Tiinolle. Lastiino levittää Laineelle ja sieltä Laineen ensimmäinen ranne lähtee. Lajunen. Tamperelaisyleisö huokailee ja loistava on tunnelma. Laine ja siitä ohjaus Karjalaiselle. Erittäin hyvä ajatus Tapparalta, mutta on upea myöskin Chapolskin torjunta Lukkomaalilla. Tappara hakee omalta alueelta, oman maalinsa takaa uutta vauhtia, vaihtaa myöskin toista ylivoimaviisikkoa jäälle, ylivoimaa vielä minuutin verran jäljellä. Keskeltä tullaan laidalle syötty Haapalalle, Haapala yrittää poikittain, mutta tuon katkoo Lukko ja sieltä heittää Sheldon Bloomback kiekon Karhuselle asti. Uudelleen Tappara lähtee rakentamaan omista, keskeltä Ilomäki, mutta nyt menee auttamatta Paitsion puolelle. Steven Dixon ja siitä myöskin vihelletään peli poikki 50 sekuntia jäljellä Koiviston rangaistusta. Tapparan ylivoima tällä kaudella 7. parasta liigassa ja Lukon alivoima runkosarjan parasta koko liigassa, niin myöskin tuo raumalaisten ylivoima. 2 minuuttia on pian ensimmäistä erää pelattu. Aloitus keskialueen puolelta, vastakkain Nurmi ja Ilomäki tuossa aloituksessa. Ja Tappara lähtee omalta alueelta uuteen yritykseen. Jannikan Järvinen. Järvinen tulee sieltä keskeltä alueelle sisään. Puikkelehtii Lukon puolustusalueelle. Ilomäki, Dixon, Mäntylä laukoo. Ei ole maskia Chapolskin edessä. Ja yhdysvaltalaisen maalivahti hoitaa vuoren varmasti nämä. Ja heti myöskin saadaan vihennyksen jälkeen pientä jälkipeliä, jota taatusti tullaan näkemään lukuisia kertoja tulevien päivien aikana, tulevien otteluiden aikana, niin tässä parissa kuin kolmessa muussakin. 32 sekuntia Koiviston jäähyä jäljellä. Ja Tappara ottaa vielä ykkösnyrkin sisään tähän viimeiseen puoleen minuuttiin ylivoiman ajaksi.
Jani Lajunen, Jere Karjalainen, Kristian Kuusala, Patrick Laine ja Niklas Tino. Lastino, joka runkosarjan lopulla nostettiin tähän Tapparan ykkös ylivoimaan puolustajaksi ja hyvillä tehoilla Lastino pääsiässä myös pelasi. Sieltä Laineelle, joka virittää. Roni Ahonen pääsee ennen Lajusta kiekkoon. Ahosen purku ei tule keskialueelle. Laine pitää hyvin viivan. Heittää toiselle puolelle Kuuselalle. Kuusela edessä on Niskala. Ahonen yrittää rätkäistä väliin. Lajunen, ja nyt on Niskala paikassa ja Niskala liuuttaa kiekon toiseen päähän. Viimeiset sekunnit tuosta Koiviston jäähystä. Vielä avaa Karhunen pitkällä takaisin Laineelle. Kukko saa viidennen pelaajan jäälle. Jesse Virtanen väliin. Sen jälkeen Turo Asplund. Ja Asplund pääsee nostamaan rystyltä kiekkoa keskialueen puolelle, joten Lukolle tärkeä alivoiman tappo tämän ottelun käynnistyessä. Ilkka Mikkola, Jesse Virtanen omassa päässä. Peltola tulee antamaan painetta. Nyt pääsee Jasu kiekkoon. Elorinne viivalta ja ottaa vähän pomppua, muuttaa suuntaa, kun siinä pyörii Savinainen maalin edustalla. Elorinne omalta alueelta uuteen vauhtiin. Lukko lähtee vaihtamaan ja se ottaa sisään. Peter Tiivola johtamaan kolmosta. Sami Lähteenmäki, Olavi Vauhkonen laidoilla. Jasu, ja sieltä poppii kiekko Lukon vaihtoaition puolelle. 3,5 minuuttia ottelua pelattu. Juhani Jasu Rauman Lukon kasvatti siinä kuvissa. Jasu myöskin pelannut uransa aikana Tapparaa vastaan näitä pudotuspelejä Lukon pelaajana. Jasu ehti pelata tällä kaudella runkosarjassa Tapparan paidassa 11 ottelua. Avausmaali on vielä tekemättä. Kulmaan menee Karjalainen, Jaatinen vastassa Lukon puolelta. Karjalainen suojaa, saa pidettyä kiekon itsellään. Lähtee nousemaan siitä Ilomäelle. Ilomäki liikuttaa Haapalalle. Ilman mailaa taistelee Lukon pelaajista tuossa tilanteessa. Katsotaan, kuka sinne meni vaihtoehtion puolelle. Kiekko on jo toisessa päässä. Se on Tappara maalin takana. Ja viidellä viitta vastaan mennään. Se oli Antti Jaatinen, Lukko puolustaja, joka hetkeksi äsken hukkasi mailansa, mutta Lukko onnistui runnomaan omat alueelta kiekon pois. Haapala syöttää Karjalaiselle. Tapparan paineistus jatkuu tuon ylivoiman jälkeen. Aalto. Aalto viivalla Bonsakseen. Sitten yrittää Haapala huitoa maalin edustalla. Tiivola välissä. Ja nyt on paikka, ja Zabonski pelastaa. Pelastaa Patikki kertaa. Ja sen jälkeen kiekko Lukko maalin takana. Siellä on Sipiläinen, nyt saa myöskin Niskala hieman osumaa ja hänet lähtee kypärä pois päästä. Näin joutuu Niskala tulemaan vaihtoaitioon ja Lukko kannattajat tuolla toisessa päässä viheltävät, vaativat rangaistusta Tapparalle, mutta ei ole sellaista tulossa. Tämän jälkeen kiekko Tapparan päähän ja sieltä lähtee hakemaan jälleen kotijoukkueen uutta vauhtia. Tapparan paineistaessa on tämä peli lähtenyt liikkeelle. Lukon homma totta kai sekoitti tuo yksi rangaistus ja nyt sitten katsellaan, pääsevätkö raumalaiset homma kiinni. Pitkä kiekko. Tässä nähdään äskeisiä tilanteita. Bonsakseen ja sitten Peter Tiivola taistelee ja Niskala tulee taustalta. Niskala on siinä maalin kulmalla huitomassa muiden mukana ja sen jälkeen lopulta kypärä lähti pois päästä, mutta ei siinä sen kummempaa. Homma jatkuu viidellä viitta vastaan. Aaron Gagnon ja Lukon hyökkäyspään aloitus. Tappara hoitaa kiekon itselleen maalin takana Niklas Tino. Lastinolla ensimmäiset pudotuspelit SM-liigassa. Pelaa ensimmäistä kauttaan siis liigassa. Todella vähän löytyy nyt jäällä olevista pelaajista liigan pudotuspelien debutantteja. Niklas Tino on yksi heistä. Patrick Laine Tapparan puolelta niin ikään ensimmäiset liigan pudotuspelit. Viime keväänä kaksi pudotuspeliottelua Mistiksen puolella. Otto Rauhala, nelosketjun laituri, pelaa ensimmäisiä pudotuspelejä nyt hänkin. Siinä Tapparan playoff-debutantit. Ja Lukon puolelta puolestaan ainoa pelaaja, jolla ei kokemusta SM-liigan pudotuspeleistä ole tämän illan kokoonpanossa olevista miehistä. Hän on puolustaja Sheldon Brookbank. Mutta Brookbank on sitten pelannut hieman isoimmissa valoissa NHL-pudotuspeleissä ja voittanut Stanley Cupinkin, joten mistään märkäkorvasta me ei todellakaan puhuta. Kokenut puolustaja Brookbank, 35 vuotta miehellä ikää. Edellä mainittu Otto Rauhala pistää Tappara hyökkääjistä kiekkoa kulmaukseen ja sieltä roiskaisee Lukko omista pois. Lukko lähtee vaihtamaan. Tappara tekee saman tempun. Oma maalin takana on Tuukka Mäntylä. Mäntylä liikkeelle omista. Tunnetusti pudotuspeleihin aina syttyvä Tuukka Mäntylä. Tapparan ala kerrassa. Kiekko päätyy. Savinainen ajaa voimalla päin Jaatista. Lukko pääsee toiselta laidalta. Nurmi levittää hyvin Vaalahdelle. Vaalahden laukaus alakulmaa kohti. Sen torjuu Karhunen. Sitten tulee Brookback. Hänet sidotaan laidalle. Tappara pääsee kiekkoon. Lajunen syöttää eteenpäin Kuuselalle.
Kuusela tulee Lukon alueelle sisään, Lajunen menee maalille. Kuusela yrittää pysäyttää Antti Jaatinen. Jaatinen saa räpättyä kiekon laidalle ja nyt pääsee Brookback keltapaidoilta kiekkoon. Tampere vetäytyy, lähtee vaihtamaan uusia pelaajia sisään. 6 minuuttia ylitetty. Antti Jaatinen päädyssä odottaa, että Lukko saa uudet pelaajat jäälle. Ja näin lähtee sitten Lukko sieltä rakentamaan. Asplundia haetaan tuolla syötöllä, ei oikein tartu lapaan. Bonsakseen vastaa Koivistoon. Kiekko seuraavaksi Kankaanperä. Kankaanperä pelaa laidalle Laineelle. Mielenkiintoista nähdä myöskin, miten superlupaus Patrik Laine pääsee pudotuspelimaailmaan sisään ensimmäisessä liigan playoff-kevässään. Keskelle avaa Lukkoon keskushyökkääjän Asplundille. Asplund ohjataan laidalle, sieltä mies tulee alueelle sisään, mutta vihellys paitsi on vihellys taustalta päättää homman. Ja seuraavana Poncho Villan paita. Toni Koivisto on pistepörssin 8. runkosarjassa väkevä kausi Ylitornion miehellä 46 pistettä. Ja tässä vielä Savinainen vastaa Jaatinen. Voimakasta fyysistä peliä, puhdasta sellaista Tapparan hyökkäys päädyssä. Liigan mainoskatko käynnissä. 6,5 minuuttia on ensimmäisestä erästä ylitetty. Tappara kertaalleen siis ylivoimalle on päässyt tänään. Tuo kuitenkin Lukko selvitti. Runkosarjassa nämä joukkueet kohtasivat tällä kaudella 4 kertaa ja juurikaan tasaisempia lukemia. Sieltä ei olisi voinut tulla 4 pelistä voitot 2-2, yhteispisteet tasan 6-6 ja maalitkin tasan 11-11. Molemmat joukkueet voittivat kertaalleen kotona ja kertaalleen myöskin vieraissa. Kaikin puolin puntit ovat siis erittäin tasoissa. 3 muuta puolivälierä koitosta saatu liikkeelle myöskin. Vielä ei ole tähän pudotuspelikevääseen puolivälierän osalta ensimmäistä maalia saatu aikaiseksi. Ensimmäinen pudotuspeli kierrossaan pelattiin jo aikaisemmin. Sieltä TPS eteni jatkoon voittamalla Sportin. Ottelu voitoin 2-0 ja peli kanssa pudotti Kalpan. Ottelu voitoin 2-1. Mutta nyt sitten tosi kyseessä ja 4 voittoa haetaan. Teemu Aalto syöttää Pekka Saravolle. Saravo laukoo keskeltä. Savolski torjuu eteensä Mikkola. Laidalta löytyy Tomi Koivisto. Koivisto levitys menee kuin meneekin Piitulaiselle. Piitulainen tulee sieltä laukoon. Karhunen torjuu. Ja Lukolle aloitus hyökkäys päähän. Laukojana Jesper Piitulainen, joka varmasti on paljon nälkää hänelläkin tässä pudotuspeli keväässä. Piitulainen ei viime keväänä onnistunut ja 25. pudotuspeliottelu on tänään savonlinnalaislähtöisellä hyökkääjällä. Vielä ensimmäinen maali on pudotuspeleissä Piitulaisella tekemättä. Ja nämä Lukko-kannattajat totta kai toivovat, että jo tänään sellainen syntyisi. Tiivola hyökkäyspään aloituksessa Ilomäkeä vastaan. Ilomäki ottaa aloitusvoiton kotijoukkueelle ja nyt lähtee sitten hitaalla lähdellä Tappara oma maalinsa takaa. Avaus tulee keskelle. Sieltä polkaisee Haapala. Lukko on kuitenkin ehtinyt ryhmittymään hyvään puolustusvalmiuteen. Kiekko tulee ränniä pitkin Plastinolle, joka laukoo maalia kohti. Lukko siivoaa maalin edustaan. Sitten pyrkii lyömään sieltä Lähteenmäki keskialueelle, mutta ei onnistu. Tappara saa myllyä päälle. Haapala heittää maalille. Siellä on Maskia Zapolskin edessä, mutta jää matkalle tuo Haapalan laukaus keskialueella. Ja nyt sitten siinä Ilomäki hieman kaataa Sami Lähteenmäkeä keskialueella. Tuosta ei kuitenkaan tuomita Ilomäelle rangaistusta. Vauhkonen pelaa alaspäin ja sieltä Roni Ahoselle kiekko. Jaahonen lyö hetkeksi liinat kiinni päätyyn. Lukko ottaa uusia pelaajia jäälle. Tapparalla myöskin vaihto kesken. Ahonen lähtee liikkeelle omista. Nelonen tulee sisään Lukolta. Pääty kiekkoon ja sieltä polkaisee hyvällä vauhdilla Sipiläinen. Voittaa tuon tilanteen. Riska menee maalin eteen. Sipiläinen yrittää jatkaa sinne Riskalle. Lähde myöskin hyökkäysalueella mukana, mutta Tappara purkaa tuon Niskala. Avaus keskelle Sipiläiselle. Tappara puolustus pääsee kiekkoon ja keskialueelta nostaa Otto Rauhala päätyyn. Maalin takana Niskala. Jasu menee perään. Kiekko on Dixon. Dixon pudottaa viivaan. Aalto. Minä lähden vielä laukausta. Aalto pelaa päätyyn. Rauhala hyvin taklaa Ahonen Rauhalan edestä pois, mutta Jasu ehti ensimmäisenä kulmaan. Rauhala ja Ahonen seuraavaan taisteluun kulmaukseen. Ja sieltä kaivaa Otto Rauhala. Hyvin kiekko Tapparalle. Pudottaa viivaan. Aalto laukoo. Ohi menee tuo koti ja Dixon nostaa rystyltä. Koti yleensä huokailee. Jasu
ja Su heittää päätyyn. Rauhala vastaan Ahonen, väliin Riska. Taklaamaan menee Dixon. Dixon pitää siellä Riskaa kiinni laidassa, mutta apuihin tulee Ahonen ja sitten tulee rangaistus. Toinen rangaistus ja kiekko viedään siellä, lähde vie kiekon aina Tapparan alueelle asti, mutta ei auta. Lukolle tulee toinen rangaistus, omasta päästä tulee tämäkin jäähy ja se tulee Filip Riskalle. Tuima on näyttö Timo Metsälältä. Filip Riska väkivaltaisuudesta saa 2 minuutin rangaistuksen ja tämä taistelu Dixonia vastaan ja siitä vasemmalla kädellä pieni ote Dixoniin. Tuon näkee Metsälä jäähyn arvoiseksi. Riska ei ole lainkaan samaa mieltä, mutta se on toinen raumalaisten 2 minuuttinen tähän otteluun. Filip Riska, joka on SM-liigan pudotuspelihistorian kaikkien aikojen jäähytilaston ykkönen. Tuo jäähy myötä Riska nyt 165 rangaistusminuuttia pudotuspeleissä. Ristiä Kuusela ja Mylly heti siitä päälle. Kuusela pudottaa viivaan, Vlastino laukoo. Ehtiikö tuosta lukko purkamaan, yritystä tulee. Kuusela pysäyttää, pelaa Vlastinolle viivaan. Vahalahti yrittää päästä väliin, mutta ei onnistu. Kuusela veivaa, keskeltä haetaan Karjalaista. Kiekko Laineelle toiselle puolelle. Patrik Laine. Vlastino, tyhjä pois ja laukaus lähtee. Takakulmasta viuhuu ohi vaan, Vlastino kuti. Ja nyt pääsee vaihtamaan lukko alivoiman pelaajia. Tappara vaihtaa myöskin ylivoimamiehiä. Ja näin sitten lähtee Tappara oma maalin takaa. Vlastino. Ja Mikael Järvinen, Henrik Haapala, Arttu Ilomäki hyppäävät kaukaloon. Ja Dixon kyttää jo takasinisellä. Tappara lähtee omista. Järvinen kuljettaa keskeltä. Tulee lukon 4 keskeltä sisään. Haapala hyvin pääsee vailoineen väliin Toni Koivisto. Ja sieltä kiekko kiippoilee Tapparan alueelle. Lukko vaihtaa jälleen, Sipiläinen hyppää kaukaloon. Sipiläisen luottopari alivoimissa, eli Riska on siis rangaistusaitiossa. Nyt tulee vauhdilla Järvinen alueelle sisään, edessä Ahonen. Loistava työntö, Steven Dixon! Ja sieltä pamauttaa Steven Dixon. Tämä purotteli kevään ensimmäisen maalin Tapparalle. Todella nopea hyökkäys ylivoimalla omista. Jarmi Kalkeminen tuo valtavalla vauhdilla alueelle sisään. Ja syöttö löytää takaviistosta Steven Dixonin. Ja Dixon nostaa maalin kattoon. Life is life. Ensimmäisen kerran soimaan Hakametsän perjantai-illassa. 10-10 on ottelua pelattu. Ja Tapparan johtaa 1-0. Tästä näemme Mäntylä, sitten Järvinen. Loistavalla vauhdilla, katsokaa, valeharautus. Dixon liukuu takaa, on vapaassa tilassa. Lukon pelaajista kukaan ei pidä Dixonia kiinni. Tässä nähdään, kuinka sinne lähtee. Niskala menee tuohon maalille ja sitten Nurmi liukuu siitä edestä ohi. Kukaan ei pidä Dixonia, joka pääsee heittämään tämän puolivälierä sarjan avausmaalin. Olipa taidokas ylivoima osuma Tapparalta. Turkka Mäntylä käynnisti omista, sitten Jannika Järvinen kapelimestarina ja Steven Dixon viimeistelee. Ylivoimamaali, Filip Riskan oman pään väkivaltaisuus, rangaistus kostautuu. Tappara on ensimmäistä erää hallinnut ilman muuta. Kauttaaltaan Zabolski lyö tästä hanskansa kiekon päälle ja peli poikki. Ryan Zabolskilla on jo 20 torjuntaa Lukon maalilla tässä vaiheessa. Tommi Karhusella ainoastaan 3 torjuntaa Tapparan tolppien välissä. Jälleen aloitetaan Lukon alueelta. Ilkka Mikkola, Elorinne. Aleksi Elorinne viime kevään pudotuspeleissä plus-miinus tilaston 2 +9 lukemalla. Aaron Canyon kiekko pomppii lopulta taustalle Vahalahdelle ja siinä on Vahalahden paikka, mutta Tomi Karhunen torjuu hyvin Tapparan maalilla. Lajunen syöttää Elorinteelle ja Elorinne nostaa sieltä punaisen yli kiekon, heittää päätyy Mikkola, vilkuilee taustalle, Kuusela tulee vauhdilla. Mikkola vastaanottaa taklaukseen ja pelaa laidalle Vahalahdelle. Aaron Canyon yrittää kiekutella ohi Elorinteen korjaan aallosta, mutta ei pääse. Kuusela syöttää Vonsakseenille, Vonsakseen palauttaa Kuuselalle. Koivisto kärki pelaajana Lukolta, siellä nyt 3 Tapparan pelaajaa oman puolustusalueen kulmauksessa. Heistä lopulta Järvinen nappaa kiekon ja Mikael Järvinen loistava esityö Tapparan 1-0 maaliin. Piitulainen alaspäin. Brookbank, häneltä lähtee avaus, joka tavoittaa Koiviston. Koivisto lähtee haastamaan, napakka laukaus ranteella. Karhunen torjuu, sitten Jaatinen taustalta, mutta Tapparalta blokkaa Alexander Vonsakseen. Erinomaisesti norjalaispuolustaja tuon Jaatisen tulituksen.
Vaihto kesken molemmilla joukkueilla. Lukko ottaa Peter Diivola johtavaa kolmosta sisään. Tapparalta Jukka Peltola, kumppanit. Diivola ristää kiekko kulmassa. Nyt tulee Niskola taustalta ja kiekko pomppii, mutta Monsakseen huitoo sen kädellään lopulta päätyyn. Lähteenmäki, hänen iskee kiinni. Ja Mikael Järvinen apuihin myöskin. Tuhma Olavi Vauhkonen päätyyn ja sitten tulee rangaistus päädystä. Kun laitaan, pistetään mies kiinni, 12.02 on pelattu ja ensimmäinen rangaistus tulee myöskin kotijoukkueen puolelle, se tulee kiinni pitämisestä Jan-Mikael Järviselle, joten runkosarjan tehokkain ylivoimajoukkueen Lukko pääsee yrittämään ensimmäistä kertaa nyt myös pudotuspeleissä. Hyvää iltaa Hakametsä! Kiinni pitäminen Jan-Mikael Järvinen 2 minuuttia. Tässä nähdään Järvinen taistelee siellä ensin Lähteenmäkeä vastaan ja siitä nimenomaan tuo rangaistus myöskin tulee. Edeltävä tilanne, Vahalahden laukaus, Karhusen torjunta. Ja hyvin pääsi vastapalloon tykittämään myöskin Antti Jaatinen. Hetki sitten tässä näin, Tiivola näkee hyvin Niskalan. Ja myöhemmin Jaatisen paikka myöskin, mutta nyt on edessä raumalaisten ensimmäinen ylivoimamahdollisuus. Murhaavan tehokasta oli Lukon ylivoiman koko tuon runkosarjan ajan. 196 ylivoimayritystä ja 50 tehtyä maalia. 25-51 Lukon ylivoimaprosentti runkosarjassa. Ja tässä on yksi osa-alue, jota on paljon spekuloitu. Lukon ylivoima vastaa Tapparan alivoima. Nimittäin Tapparalla Vaasan Sportin ohella liigan heikointa alivoimaa koko tämän kauden. Parantuuko se nyt sitten, kun pudotuspelit käynnistyvät, niin ensimmäisiä suuntaviivoja siihen nähdään tässä, kun Lukon yritys lähtee päälle. Gagnon vaihdetaan aloituksesta tilalle Teemu Nurmi. Sami Lähteenmäki hänen vasemmalla puolella. Ville Vahalahti ja Jesse Virtanen Lukolta viivalla. Tappara pääsee aloituksen jälkeen purkamaan, kun Pekka Saravo nostaa keskialueen puolelle. Ja sieltä vihelletään peli poikki. Pekka Saravo, Juhani Jasu, Markus Kantaanperä ja Jukka Peltola ovat nämä Tapparan 4 alivoimapelaajaa. Viime kaudellahan Tappara pelasi hyvää alivoimaa ja siinä oli 4 pelaajasta 3 samaa, eli Kankaanperä, Saravo sekä Peltola. 4. oli keskushyökkääjänä Jarkko Malinen viime kaudella. Tuolloin alivoima toimi pääsääntöisesti todella hyvin. Tällä kaudella vain 1 mies eli sentteri on vaihtunut, mutta syystä tai toisesta se on sitten tökkinyt koko kauden ajan. Ja Tapparalle tehtiin runkosarjassa 41 maalia joukkueen pelatessa alivoimalla. Jesse Virtanen pitää alueella kiekon, vaikka sieltä vaihtoaitiosta Bonsakseen Tappara pelaajista yrittää viittoa kädellään jotain muuta. Tappara pääsee purkamaan Virtanen keskialueella. 1,5 minuuttia ylivoimaa jäljellä. Virtanen tulee sisään ja pomppiva kiekko. Hyvin on aloittanut Karhunen Tapparan maalilla tämän ottelun. Siinä on tullut 2-3 ihan mukavaa torjuntaa jo Tapparan maalivahdille, jonka kausi on ollut todella nousujohteinen. Hän valittiin muun muassa helmikuun parhaaksi pelaajaksi koko SM-liigassa. Lukko liikkeelle omista. Niskala jättää Koivistolle. Koivisto laidalle. Sieltä Vauhkoselta kiekko päätyyn. Lukko yrittää kiekon riistoa maalin takana, Tapparalta Elorinne kiekossa. Elorinne, hyvä purku tulee. Hän saa siinä huijattua hieman Lukon Kiitulaista, joka yritti pitää viivaa. Kiekko jälleen Sapolskin maalin taakse ja sieltä lähtee Lukko hakemaan seuraavaa yritystä. Vielä ei ole Lukko saanut pakkopeliä kertaakaan kunnolla päälle. Nyt kiekossa on Niskala. Niskala rauhoittaa ja siitä lähtee mylly päälle. Kiitulainen. Lukko on niin sanottu kakkosylivoimaa jäällä. Vauhkonen Tappara maalin edustalla. Toni Koivisto kiekossa. Koivisto etsii ratkaisua. Koivistain syötöpaikka on Viitulaiselle. Läppi sinne lähteekin. Viitulaisen laukaus menee karkeasti ohi maalin. Ja tämän jälkeen Alexander Bonsakseen laukoo kiekon toiseen päähän. Viitto on sinne vielä tuomariston suuntaan, että aika lailla tuli keppiä käsille. Ja maillakin hajosi siinä rytäkässä. 15 sekuntia jäljellä Lukon ylivoimaa. Nyt tuo Mikkola kiekkoa ja menee vaikeaksi. Jani Lajunen vastaa Aaron Gagnon laidalla sieltä. Virtaselle kiekko alakertaan, viimeiset rippeet tästä Lukon ylivoimasta. Virtanen heittää päätyyn, Kankaanperä. Kankaanperä lakaisee ja Lajunen yrittää jatkaa, mutta Gagnon tulee kiekkoon. Gagnon hakee sieltä takaa vielä Vahalahtea, joka oli kuitenkin käytännössä nollakulmassa. Kiekon nappaa Saravo.
Saramo tuo keskialueelle ja sieltä roikottaa sitten Lajunen kiekon kulmaukseen. Mikkola takaa tulee Savinainen. Kovaa fyysistä taistoa jälleen ja Veli-Matti Savinainen, jos joku kyllä syttyy, kun pudotuspelit ovat startanneet. Savinainen pelaa kiekon Haapalalle. Haapala kiertää maalia. Lukko pysäyttää Sapolskin edustalla. Sieltä heitto keskialueelle. Lastino. Haapala heittää päätyyn. Mikkola. Mikkola hakee Nestori lähdettä. Tappara pääsee väliin. Lastino, karjalainen. Vierellä Ilomäki. Ilomäki kiertää maalia. Sapolski vilkuilee. Pudotus viivaan. Tuukka Mäntylä. Mäntylä tällään. Pysähtyy jäämatkalle. Tuonne laukauksen blokkaa. Hyvin Teemu Nurmi Lukon pelaajista. Nurmi lähtee hieman kipristellen vaihtoaitioon. Nyt ollaan jo toisessa päässä. Sieltä Lukko nappaa kiekon itselleen. Viivalta löytyy Jaatinen. Jaatinen ahtaaksi menee. Kaksi Tapparan pelaajaa piirittää tuossa laidalla Filip Riskanen ja sieltä myöskin survoo Tapparan kiekon omista pois. Markus Nenonen vienyt Jypin hippoksella 1-0 johtoon Saipaa vastaan ja Tommi Taimi iskenyt IFK:lle 1-0 Lahden pelikansia vastaan, joten kolmella paikkakunnalla maaliharat on saatu aukaistua. Laine tuo kiekon sisään, Järvinen. Ja Ryan Sapolski koppaa kiekon hanskaansa. 4,5 minuuttia avauserää on Hakametsässä jäljellä. Ryan Sapolskilla torjuntoja 11 ja Tomi Karhusella 7. Lukolla 1 ylivoima ja Tapparalla 2 tähän mennessä. Ainoa maali ylivoimaosuma. Tämä herra ja Mikael Järvinen sen alusti. Tuukka Mäntylä toinen syöttäjä ja Steve Dixon maalintekijä. Järvinen aloittaa hyökkäys päässä. Lukolta siihen aloittaja vielä painetaan. Ryan Sapolskin oikealta puolelta lähteemäkin aloittaa Järvistä vastaan. Roadbank kamppailee Laineen kanssa Monsakseen. Levittää Aallolle. Aalto laukoo ja siellä on jälleen tällä kertaa Järvinen hyvin tekemässä maskiaan Sapolskin edustalla. Jolle Tappara montaa kertaa laukonut niin, että Sapolskin edessä ei olisi ollut maskia. Toisissaan kiinni vielä Vauhkonen ja Laine pitkään tilanteen jälkeen. Nyt tulee sitten Laine vauhdilla sisään. Roadbank. Laine kiertää maalin, pudottaa Aallolle viivaan. Aalto laukoo, jälleen on ruuhkaa Ryan Sapolskin edustalla. Sitten pääsee keskeltä Peter Tiivola polkaisemaan. Tiivola rauhoittaa hetkeksi, kiertelee omalla alueella. Laine iskee kiinni häneen, mutta Tiivola pysyy hyvin kiekossa. Tiivola nostaa Tappara päätyyn kankaan perä. Toni Koivisto ehtii ennen kankea tähän kiekkoon. Koivisto liuuttaa viivaan Roni Ahonen. Ahonen heittää rystyltä Tappara maalin takana. Piitulainen ei ennätä. Aalto lyö kiekon laidalle. Kuusela. Niskala Lukolta. Niskala hyvä syöttö Koivistolle. Koivisto Lukko kääntyy nopeasti alueelle sisään. Piitulainen taustalta. Koivisto laukoo itse. Karhunen torjuu kiekko laidalle. Viivalta Niskala tykittää seuraavaksi. Ja Karhunen näkee kiekon tulon. On nappaa kiekon hanskaansa. Ja Piitulainen sekä Kankaanperä sen jälkeen pikku juttusilla. Markus Kankaanperä on kaikkien aikojen viidenneksi kokenein liigapelaaja pudotuspeleissä. Kankaanperällä 127. playoff-ottelu tänään. Suomen mestaruus IFK:ssa 2011. Ja lisäksi Kankaanperän kaapista löytyy 6 himmeämpää mitalia, 5 hopeaa ja 1 pronssi. Aaron Gagnon taistelee hyökkäyspään aloituksessa Jani Lajusta vastaan. Aika paljon nämä ykkösketjut ovat olleet avauserässä vastakkain. Savinainen laidalle Elorinteelle. Hyvä taklaus Nurmelta, mutta kiekko tulee Kuuselalle. Kuusela levittää Savinaiselle. Savinainen Lajunen. Lajuselta lätty Kuuselalle. Gagnon välissä Lukolta ja nyt pääsee nostamaan sitten eteenpäin Teemu Nurmi. Nurmi syöttää Virtaselle. Virtanen yrittää laukoa pienestä kulmasta pakin jaloista Tappara välissä. Ja Kristian Kuusela nostaa eteenpäin. Aaron Gagnon keskialueella. Hieman jää kiekko matkalle. Molemmilla joukkueilla vaihto kesken. Gagnon heittää Tappara maalia kohti. Kuusela pysäyttää. Koivisto tulee takaa, kun Kuusela pelaa laidalle. Siitä pelaa Tappara päätyyn. Jaatinen. Jaatiselta Asplundille. Asplund yrittää levittää toiselle puolelle, mutta Tappara pakisto pääsee väliin. Sitten on Piitulainen ryöstämässä kiekkoa Lukolle. Piitulainen kulmassa kamppailee edelleen. Koivisto apuihin myöskin. Piitulainen pitää kiekkoa, levittää painottomalle puolelle. Sinne polkee Jaatinen. Ennättää tilanteeseen Koivisto ja Jasulle kiekko Tapparan puolelle. Näin Lukon kasvatti tuo kiekko, tai pitää kiekkoa. Asplund iskee kiinni häneen. Jasu syöttää Plastinolle. Ja molemmat joukkueet vaihtavat, kun 2 minuuttia Hakametsässä avauserää jäljellä.
Maalintekijä Dixon oikea kaistaa sisään. Dixon kartaa Lukon maalia ympäri. Niskala tulee perässä. Ilomäki hyvin saa itsensä sinne vapaaksi laidalle, jonne Dixon syöttää. Ilomäki jatkaa kulmaan. Roni Ahonen kamppailee Lukolta. Ahonen pitää tiiviisti siinä Rauhalaa kiinni, mutta yhä Tamparalla kiekko päätyy, menee Dixon. Niskala ennen häntä ja Niskala syöttää Ahoselle. Ahosen avauksen keskellä pysäyttää Aalto. Taustalta pääsee lähdepaikkaan, mutta Sipiläinen on niukin naukin oikealla puolella paitsiossa. Hän ei ennätä tulla sieltä alueelta pois, joten Nestori lähtee. Orastava maalipaikka kuivuu kasaan. Yksin 31, ensimmäistä erää pelaamatta. Peter Tiivola kyyristyy Arttu Ilomäkeä vastaan aloitukseen keskialueen puolella. Tiivola kairaa aloituksesta Lukolle kiekon Mikkola Virtaselle. Virtanen lankaiseen päätyyn, Mikkola vastassa jälleen viivalla, mutta Lukko ei ennätä oikein tuohon päätykiekkoon. Menee sitten totta kai paineistamaan. Mäntylä Elorinne kaksikko on siellä välissä. Ilomäki. Mäntylä. Tiivola iskee kiinni häneen. Kiekko Henrik Haapalalle. Avauserästä viimeinen minuutti liikkeelle. Haapala kaartaa valtiin. Lukon viisikon keskeltä heittää Haapala päätyyn. Karjalainen tullut jäälle myöskin. Kiekko pomppii siitä Järviselle. Järvinen kovasti tulee häirittää taustalta. Järvinen pysyy kiekossa kankaan perään. Hänen laukauksensa blokkaa Vauhkonen. Ja sitten pelataan Mäntylälle kiekkoon. 40 sekuntia erää pelaamatta ja vielä uusia sotureita jäälle molemmin puolin. Tappara johtaa 1-0. Ensimmäistä puolivälierä taistoa. Kankaan perä omista liikkeelle. Patrick Laine, Peltola hyökkäysalueelle mukaan. Laineen yritykset pysäyttää Sheldon Goldback. Kiekko on Peltola. Peltola, kiekko liipuu ränniä pitkin toiseen kulmaukseen. Sinne Lukko ensimmäisenä. Lukko vähän tulee nyt hätäinen roiskaisu sieltä omista. Olisi ollut aikaa kiekollisena tuota hommaa hoitaa, mutta Antti Aatinen pistää sitten pienen hätärin. Ja sen seurauksena vielä pitkä kiekko aloitus Lukon päähän, kun 19 sekuntia erää pelaamatta. Ville Vahalahti ei siis viime keväänä päässyt playoff-karkeloihin mukaan, kun todella epäonnisesti loukkaantui Kalpaa vastaan. Ei tuossa välierä sarjassa Tapparaa vastaan näin ollen ollut Ville Vahalahti mukana, ja pitkään meni tälläkin kaudella siihen pelituntumaan pääsemisessä, mutta sitten kun Vahalahti jälleen sen jyvän löysi, niin kyllähän meno oli tehokasta. 55 otteluun 47 pistettä. Ja Vahalahti oli runkosarjan pistepörssin kuudes paikka. Voi sanoa, että lähes puolet kaudesta meni enemmän tai vähemmän pelituntumaan hakiessa. Avauserä on takana ja Tapparan 1-0 johtolukemissa poistuvat joukkueet ensimmäisen kerran tauon viettoon. 10 minuuttia, 10 sekuntia oli peliä pelattu, kun Steve Dixon laukoi ylivoimalla Tapparan nopeasta suorasta hyökkäyksestä isännät johtoon. Jan-Mikael Järvinen ja Tuukka Mäntylä maalin syöttäjä. Maalivahtien torjunnat Tomi Karhunen 9, Ryan Sapolsky 13. Kyllä Lukkokin pääsi tuossa erän edetessä paremmin ja paremmin peliin kiinni. Ensimmäinen kymppi oikeastaan tuohon maaliin asti oli Tapparan heiniä. Siinä myöskin Tapparalla kaksi ylivoimaa, mutta mitä pidemmälle erä eteen, niin sitä paremmin myöskin Lukko sai juonesta kiinni. Aloituksissa on tosin raumalaisilla paljon petrattavaa avauserän osalta, nimittäin 15-5 aloitukset Tapparan puolelle, kuten grafiikka tässä kertoo. Avauserä on taputeltu. Nyt vedetään vajaat 17 minuuttia vielä Hakametsästä pientä huilia ja sen jälkeen kohti toista erää. Näin jälleen suoraan lähetykseen Tampereen Hakametsään. Vajaata minuuttia vaille valmiina toinen erä käynnistymään. Tappara vastaa Lukko. Avauserän jälkeen Tappara johtaa ansaitusti peliä 1-0. Avauserä oli ilman muuta isäntien ja tämä näköinen oli maali. Tuukka Mäntylä omista Jan-Mikael Järviselle, joka loukkaa passi takaviistoon Steven Dixonille. Ja Dixon hienosti maalin kattoon 1-0 ja tämä oli siis ylivoimaosuma. Dixon, joka runkosarjassa onnistui 6 kertaa maalinteossa, tekee nyt uransa 3. osuman SM-liigan pudotuspeleissä. Dixonilla 25. playoff-kamppailu liigassa. 3+4 nyt tehot.
Jan-Mikael Järvinen on kahtena viime keväänä kunnostautunut syöttelijänä sekä viime keväänä että keväällä 2014. Jan-Mikael Järvinen merkkautti 9 syöttöpistettä pudotuspeleissä ja jatkaa näköjään samaa tahtia myöskin nyt. Tomi Karhunen 9 torjuntaa Tappara-maalilla avauserään. Ryan Sapolskin torjuntoja Lukko-maalilla 13. Rangaistuksia Lukko 2x2 minuuttia Tapparalle 1-2. Ja Lukko oli avauserässä alta vastaajana. Se ei myöskään päässyt oikein tuonne ykkösluokan maalipaikoille kunnolla missään nimessä. Laukaisu karttakin ja sen kertoo, että ykkösluokan maalipaikoilta raumalaisten kudit olivat käytännössä olemattomissa ottelun avauserässä, mutta ensimmäinen 20, se on todella lyhyt pätkä tästä kuitenkin oletettavasti pitkästä puolivälierän sarjasta. Lukko omalla alueella kiekossa. Sieltä avataan keskelle. Aaron Gagnon jatkaa Mikkolan avauksesta. Kiekkoa päätyy Saravo. Saravo nyt hieman höntyilee. Gagnon pääsee nappaamaan kiekon Lukolle. Gagnon kokeilee. Edessä on ensimmäisessä laukauksessa tappakee Teemu Aalto. Nyt taistelee päädyssä Lajunen Vahalahtea vastaan. Lajunen on fyysisenä järkäleinä tuossa hyvin hoitamassa hommaa ja hoitaa sen Tapparalle. Näin tulee Savinainen Lajunen paitsiossa ja sieltä myöskin pilliin vihellys tulee linjureilta. Jani Pesonen ja Teemu Riikonen ovat tämän perjantai-illan linjatuomarit. Timo Metsälä, Teemu Salminen päätuomarit. Keskialueen puolelta aloitellaan. Jan-Mika Järvinen, Patrik Laine, Jukka Peltola kotijoukkueelta hyökkääjistä. Kaukaloon Tuukka Mäntylä ja Nick Lastino puolustuksessa. Roni Ahonen Lukolta, Janne Niskala hänen parinaan kaukalossa. Tura Asplund, Toni Koivisto, Jesper Piitulainen hyökkäävät. Kiekkoa keskialueelta päätyy. Piitulainen polkaisemassa perään, mutta ei kuitenkaan koskaan tuota kiekkoa pääse tavoittelemaan, koska pitkän kiekon myötä viedään aloitus Lukon päähän. Oman pään aloitus raumalaisilla, Ryan Sapolskin vasemmalta puolelta. Siihen valmiina Turo Asplund, joka runkosarjassa voitti aloituksia 55,4% kopalla. Kiekko laidalle, sieltä huitaisee Piitulainen omalta alueelta pois, Tuukka Mäntylä. Mäntyläkin kokenut pudotuspelimies liigassa 73. playoff-kamppailu ja siitä paikkaa Koivistolle. Kääntölaukaus ei kuitenkaan raamien sisään tietää löydä ja siitä vihelletään jälleen peli poikki. 1,5 minuuttia takana ottelun toista erää. Vaihtoa ottavat molemmat joukkueet. Tapparalta seuraavaksi sisään kolmonen, jota johtaa Arttu Ilomäki, Henri Kaapala, Jere Karjalainen. Laidoilla Lukolta vastaan Peter Tiivola, Sami Lähteenmäki, Olavi Vauhkonen, Roni Ahonen, Janne Niskala jatkavat Lukolta pakkiparina jäällä. Samalla kun Nurdiksella IFK on lisännyt johtoaan 2-0 pelikanssia vastaan. JYP kylvetti Saipaa 3-0 avauserässä. Ja Oulussa Kärpä TPS ainoana otteluna vielä 0-0 lukemissa. Kymmenen nolla peliä Ryan Sapolski tämän kauden runkosarjassa eniten kaikista liigamaalivahdeista. 30. playoff-ottelu SM-liigassa yhdysvaltalaistorjujalla tänään. Toisessa päässä Tomi Karhunen torjuu uransa 25. pudotuspeliä. Ilomäki ja Tiivola aloittavat. Kiekkoon kulmauksessa ensimmäisenä Roni Ahonen. Takaletti viuhuu, kun Ahonen kiekkoon yrittää päästä, mutta heti iskee Tapparalta Haapala Ilomäki kaksikko kiinni. Maalin takana Niskala syöttää Ahoselle. Ahonen kääntää laitaan Vauhkoselle. Vauhkonen levittää Niskalalle. Painan kautta kiekko lopulta tulee. Tämän jälkeen Ahonen. Tapparalla vaihto kesken. Jasu hyppää jo Karjalainen yrittää katkoa keskialueella. Kiekko on Vauhkonen. Ahonen. Ahonen syöttää Niskalalle. Ja Tapparalta tulee karvausta korkealta. Ja siinä on Lukko hieman hämillään. Ja avaus omalta alueeltaan jälleen luokaton. Näin pääsee Tappara kiekkoon. Bonsakseen pudottaa elorinteelle. Lukko vaihtaa, Riska johtava nelonen tulee sisään, Jasu pommittaa laidalta, torjuntoineen välissä Sapolski, Bonsakseen. Tappara 7 puolustajalla pelaa, Lukko puolestaan 6 pakilla, Juho Tommila, ei vielä avauserässä ainakaan jäällä käynyt, nyt riistää Tappara maalin takana kiekon, Riska. Riska levittää Sipiläiselle. Lähde on mukana. Sipiläinen tuo kiekkoa alueelle sisään. Olli Sipiläinen, kahden Suomen mestaruuden mies, kuten myöskin Filip Riska.
tästä Lukon nelosesta. Sipiläinen nostaa, mutta linjatuomari viheltää Teemu Riikonen pelin poikki. Näin sitten homma jälleen hetkeksi selineisiin, kun 3 minuuttia toista erää ehditty pelata. Lahdessa, korjaan Helsingissä, heti tullut perään lahtelaisten kavennus Antti Erkin junttiin, ja siellä nyt numerot IFK-pelussa 2-1. Wolfgang. Nurmi laidalla, mutta tulee Saravolle. Hyvin oli Tappara tiiviinä jälleen tuossa keskialueella niin, että Wolfgangin tila oli todella vähissä. Nyt tulee Savinainen, kaventaa keskelle. Kuusella menossa maalille, Vahalahti takakarvaa, nyt on Lajuuden maalin takana kiekossa. Jaatinen purkki ja rangaistus tulee Lutolle. Jo 3. maalin edustalta, sieltä lähtee Wolfgang istunnolle. Hän kaataa Lajusen ja koukkaamisesta. 3,5 NHL-ottelun konkari puolustaja rangaistusaitioon käy vielä Laineen kanssa pientä juttusta. Wolfgang ja Laine olivat avaus edessä parikin kertaa toisissaan kiinni. Siinä ainakin ensimmäinen tuollainen taistelupari, joka tässä on ehtinyt lyhyessä alussa muodostua. Wolfgangin jää vielä tässä maalin edustalta, ja se on Tapparan tämän perjantai-illan 3. ylivoima. Avaus edessä ylivoimavaali siis Steven Dixonin 1-0. Ja Lajunen aloittamassa, Patrik Laine, Jere Karjalainen, Nick Vastino ja Kristian Kuusela. Tapparan tuttu ykkös ylivoima viisikko jäällä. Vahalahti vaihdetaan Lukolta aloitukseen. Ahonen, Niskala ja Tanjoon ovat raumalaisten loput alivoimapelaajat. Tappara kiekko on kuovauksessa. Karjalainen toiselle puolelle, Kuusela, Niskala yrittää heti purkulaukausta ja sitten kiekko tulee lopulta keskialueen puolelle. Vastino ei saa sitä pidettyä. Lajuselle syöttö, Vahalahti räppää mailaa väliin, Lajunen pudottaa Plastinolle. Sieltä lähtee omesta liikkeelle Nick Plastino, syöttö Kuuselalle laitaan. Kuusela laukoo, Zapolski antaa kiekko mennä, Laine ottamassa vastaan tuossa viivan alla. Hyvin antaa Lukko häirintää ja sieltä puskee Koivisto kiekon omista pois. Ja lähtee myöskin päättäväisesti hankkiin vielä Tapparalle jäähyn, siinä tarttuu Nick Plastinon maila Koivistoon kiinni ja koukkaamisesta tulee armotta Tapparalle 2 minuutin rangaistus, joten puntit tasoittuvat. Plastino 2 minuuttia. Hieman epäonnekaan näköinen tilanne Tapparan puolustajan kannalta, mutta ei ole minkäännäköistä merkitystä. Onko se epäonninen vai minkälainen rangaistus siitä tuomitaan. 23-58 ja 2 Tapparalle tähän iltaan. Tässä vielä erinomaista alivoimapelaamista Toni Koivistolta. Ja sieltä lähtee Plastinolta mailla tassuistakin irti ja se jää sinne Koiviston kainaloon. Ja 2-minuuttinen on tosiasia. 1-19 Rudbackin jäähyä jäljellä. Sen verran mennään 4-4 vastaan ja sen jälkeen on pieni tovi tarjolla Lukolle myöskin ylivoima-aikaa, ellei tässä tapahdu jotain ennen sitä. Mäntylä. Keskettä löytyy kapteeni Peltola. Lukon nelikko on vastassa. Peltola heittää päätyyn Jesse Virtanen. Sitten Virtanen menettää tasapainonsa. Peltola ei pääse tuossa kuitenkaan kiekon riistoon. Lukko liikkeelle omista. Kiekko pelataan laitaan Riskalle. Riska jähtää Mikkolalle takaisin. Mikkola veivaa, kiertää Tappara maalia. Virtanen on viivalla. Mikko itse, Karhunen torjuu ja sitten yrittää paluu kiekosta. Vääntää ja vääntää sisään Riska kiekkoa ja Lukko pelaajat vaativat myöskin lisäjäähyä. Tapparalle ei ole tulossa. Peltola alueelle sisään, jättö pomppii. Nyt Järvinen hukkaa kiekon. Virtanen syöttää Piitulaiselle. 20 sekuntia jäljellä Brutnakin jäähyä. Piitulainen kaartelee alueelle sisään. Hyvin tuli Tiivola pois paitsi jo asemasta. Piitulaiselta kiekkoa laittaa pitkin Niskalalle. Syöttää Tiivolalle. Niskala uudelleen. Häneltä Roni Ahoselle. Ahonen pistää kulmaukseen. Saravo. Piitulainen polkee takaa. Saravo vastaanottaa sinne myöskin taklauksen ja Tappara pääsee hyvin omista tulemaan pois. Ja kiekko tuodaan, Saravo tuo sen lopulta punaviivan yli ja menittää sieltä päätyyn. Nyt vapautuu Brookback jäähyaitiosta ja Lukko ylivoimaa 35 sekuntia, joten sieltä lähtee tämä rynnistys yritys liikkeelle. Laidalle kiekko, sieltä levitetään Janne Niskalalle. Niskala lähtee heti laukomaan, maali edustalla on Jan Joon, mutta en pääse tuohon kiekkoon, vaan sen heittää Saravo Lukko päätyyn. Ja tamperelaisyleisö ottaa omilleen aplodeja.
Roni Ahonen, 15 sekuntia, eli rippeet jäljellä tuosta Lukon ylivoimasta, jota ei alun alkaenkaan paljon ollut. Nurmi heittää ristikiekon, hankaa perä vastaan Vahalahti, Aaron Gagnon, ja nyt on vapaana, olisi ollut vapaana Grubank toisessa aallossa, sitä ei Gagnon kuitenkaan nähnyt. Tappara on täysin lukuinen, loistava paikka Teemu Nurmella, mutta Tomi Karhunen pelastaa Tapparan maalilla. Siinä ehdottomasti Lukon tämän ottelun toistaiseksi paras maalintekotilanne, ja kellepä muulle kuin tälle Tappara kasvatille Teemu Nurmelle se paikka tulee maalin edustalle. Erittäin hyvin torjuu Karhunen Tappara maalilla. Syötön tarjoaa Sheldon Brookbank, ja vapaana on kyllä Nurmi siinä, mutta Karhunen on kartalla Tapparan kannalta. Keskelle suuntautuu tuo Teemu Nurmen laukaus tilanteessa myöskin, joten sen Karhunen onnistuu peittämään. Teemu Nurmikin kokenut pudotuspelimies, 107. playoff-ottelu jo tänään. Kirkkainta mitalia metsästää 31-vuotias Teemu Nurmi. Kaapista löytyy 3 pronssimitalia, mutta ei sitä kirkkaampia. Homma jatkuu Lukon hyökkäyspään aloituksella Tampereen Hakametsässä, missä siis yleisöä on todella kiitettävästi tänään paikalla. Aika lailla täysi tupa. ISK Pelicans 3-1, JYP Saipa 3-0 ja Kärpä TPS edelleen 0-0. Muilla puolivälierä paikkakunnilla. Asplund Lukolta aloittamaan hyökkäyspään. Karhusen silmistä katsottuna vasemmalta puolelta. Jani Lajunen kaapii aloitusvoiton Tapparalle. Tappara vei siis avauserässä aloitukset 15-5. Erittäin selkein lukemin, erinomaisesti taistelee Toni Koivisto. Koivisto on ollut melkeinpä tässä mielestäni Lukon pirtein pelaaja toistaiseksi tämän pelin aikana. Hyvää haastoa Toni Koivistolta on nähty useampaakin otteeseen. Nyt tulee Savinainen Kuusela laukoo. Sapolski torjuu kiekko kulmaan. Savinainen lyhyellä syötöllä Kuuselalle, joka heittää lättyä viivaan. Siinä kääntyilee viivan alla Eemu Aalto. Pistää sen jälkeen päätyyn. Savinainen Rubäke seuraa takaa. Kuusela on välissä. Kiekko viivaan. Sieltä Kuuselalle. Lajunen maalin edustalla. Eli Matti Savinainen pääsee tähän kiekkoon. Suomen mestari Porin ässissä ja Kuusela ohjaa tolppaan. Ja sen jälkeen on Ryan Sapolski selällään Lukon maalilla. Ja siinä kontakti tapahtuu. Sapolski käy hieman kuuman näköisenä myöskin tilanteessa. Ja Lukon kannattajat huutavat, viheltävät tuolla Sapolskin takana. Katsotaanpa nyt vielä uudelleen, mitä siinä käytännössä tapahtui. Joka tapauksessa Christian Kuusela ohjasi Veli-Matti Savinaisen syötöstä maalikehikoihin kiekoon, ja se nähdään tässä. Ja oma pelaajahan siihen menee, Turo Asplund, Ryan Sapolskiin. Joten siinä ei mitään sen kummempaa ole muuta kuin hieman epäonninen tilanne. Lukoutta oli lähellä Tapparan 2-0 maali, Savinainen Kuusela. Tapparan yhteistyö tutkapari asialla. Tarjoaa loppukuun ajan treenikortit playoff-hintaan. Sekä Brookbankin että Blastinon rangaistukset ovat historiaa, ja 7 minuuttia pelattu. Ottelun toista erää Hakametsässä. Lanteet heiluvat ja katsomossa ollaan tarkkaavaisina, keskittyneinä tällä hetkellä, mihin suuntaan homma etenee tämän jälkeen. Kotijoukkueen hyökkäyspään aloitus. Jan-Mika Järvinen vastaa Peter Tiivola. Järvisen takana olisi Patrik Laine. Raiti laiturina ollut valmiina laukomaan, ja suoraan ei siihen tullut vetopaikkaa. Viivalta puolestaan Lastilou toimittaa sinne maalille, ja Ryan Sapolski näkee tämän paljon. Kyllä Tappara pelaa viivan kautta, laukoo todella aktiivisesti viivalta. Ja myöskin maskia avauserässä tämän herran eteen. Tappara sai hyvin rakenneltua. Peter Tiivola jatkaa aloituksessa. Järvinen Tapparalta ja Peltolalle kiekko. Hyviä aloituksia Järviseltä. Lastino yrittää jälleen laukoa, nyt blokkaa Lähteenmäki ensimmäisen. Saravo levittää, Lastino laukoo. Jälleen on Järvinen Sapolskin edessä maskia tekemässä. Ja sitten roiskaisee Lukko keskialueen puolelle. Edelleenkin Lukko tässä kyllä alta vastaajana on, kun Tapparalla kiekollinen hallinta pelistä on säilynyt. Myös ottelin toisessa erässä Laine. Ja sitten kimpoilee kiekkoon Virtasen mailan kautta vaihtoaitioiden puolelle. Olavi Vauhkonen pääsi tähän kauteen mukaan vasta 10. helmikuuta. Silloin pelasi Vauhkonen ensimmäisen ottelunsa. Loukkaantui juuri ennen kauden alkua. Ja pitkä loukkaantuminen piti Vauhkosen sitten tuonne. Ei selmiväliin
tähän asti sivussa. 11 ottelua ehti Paukkonen pelata runkosarjaa. Yksi maali myöskin Paukkosen tilille noihin otteluihin. Viime kevään pudotuspeleissä Paukkonen mätti 7 täysosumaa. Joten oli kyllä erittäin isossa roolissa. Viime kaudellahan muutenkin Paukkonen oli jo runkosarjassa Lukon paras maalintekijä. Elorinne. Niskalo. Tappara ryhmittyy keskialueelle vastaanottamaan, kun Niskala tuo siitä kiekon, heittää punaiselta päätyyn. Mäntylä ensimmäisenä, Lähde käy taklaamassa, toisella puolella taklaa Riska, mutta Tappara tulee vaivatta lopulta paineen alta pois. Haapala jättää hyvin Ilomäelle. Ilomäki laidalla. Arttu Ilomäki viimeisteli runkosarjassa 8 voittomaalia, eniten kaikista liigapelaajista yhdessä Kärppien Sebastian Ahon ja IFK:n Tomas Zaborskin kanssa. Näillä kolmella pelaajalla eniten voittomaaleja runkosarjassa. Lukko tulee vasenta kaistaa alueelle, sieltä kokeilee Nestori Lähde. Ja kyllä on ollut varma otteinen Tomi Karhunen Tappara maalilla toistaiseksi tähän pudotuspelin avaukseen. 2 peräkkäistä mestaruutta ja keväällä 2014 siis pudotuspelien paras maalivahti Kärppien nostellessa Kanada-maalia. Tällä kaudella liigan helmikuun paras pelaaja Tomi Karhunen. Runkosarjassa 44 ottelua Karhusen tilille. 92-36 oli torjuntaprosentti. Ei ollut ensimmäinen puolisko Karhuselle kaudesta erityisen vakuuttavaa ja välillä näytti jopa, että nuori tsekki maalivahti Dominik Rahovina haastoi Karhusta tosissaan, mutta runkosarjan loppu viimeiset noin 15 kierrosta, ne olivat sitten ehkä vähän enemmänkin 20 kierrosta, ne olivat Tomi Karhusen näytöstä. Hän otti tuon Tapparan ykkösmaalivahdin tontin todella vakuuttavasti itselleen ja on ilman muuta se hevonen, johon Tappara nyt luottaa näissä pudotuspeleissä. Gagnon. Karhunen ohjaa kiekko kulmaukseen ja siellä ensimmäisenä Kankaanperä. Nurmi tulee iholle kiinni, Kankaanperä syöttää toiselle puolelle Kuuselalle. Hänen iskee kiinni Virtanen ja sieltä liuuttaa Lukko toiselle puolelle, mutta siellä ei ole enää ketään keltapaitaa paikalla. Otto Rauhala heittää sinisen takaa kohti Zaborskia ja maalivahti näkee parhaimmaksi tässä kohtaa pitää kiekon hanskassa. 1-0 tilanne, kun puoli välissä ollaan ottanut toisesta erästä. Kristian Kuusela, Jani Lajunen, Veli-Matti Savilainen Tapparalta hyökkäystään aloitukseen. Kristian Kuusela on pelaajien, nykyaktiivipelaajien, kaikkien aikojen tehokkain pudotuspelipelaaja. 115 ottelua, 72 tehopistettä. Kuuselan tilillä, nyt tulee Lukko ja Vauhkonen. Vauhkonen haastaa Virtanen yli kämmeneltä. Karhunen torjuu tämän Piivola. Piivola jää pintaan. Toisessa päässä jälleen Lukko kannattajat raivoavat, mutta ei mitään. Homma jatkuu. Lukko pääsee kiekkoon kulmauksessa. Siellä on Lähteenmäki. Lajunen taistelee Lukolta. Vauhkonen korjaa Tapparalta tietenkin. Vauhkonen yrittää kaivaa Lukolle, mutta Tappara selvittää omista kiekon eteenpäin. Kuusela. Savinainen yrittää uida sieltä Lukko selustaan taustalta karku matkalle, mutta Lukko pysäyttää kiekon ja sen jälkeen vaihto kesken molemmilla joukkueilla. Järvinen. Peltola hyökkäykseen mukaan. Peltolaa pitää kiinni päädyssä Virtanen. Hyvin pitää kiinni, sieltä pääsee Lukko nostamaan. Asplund syöttää keskelle. Lähteenmäkin takaisin Asplundille. Asplund ottaa mukaan Niskala, joka liikkuu hyvin. Nyt on Niskalalla tilaa, laukaus lähtee, mutta hyvin blokkaa Mäntylä. Tuokudin Ahonen lakaisee päätyyn takaisin. Siellä on kulmauksessa Koivisto ensimmäisenä. Lastino ahdistaa häntä. Koivisto pysyy kiekossa, käy välillä polvillaankin. Tämän jälkeen riistää Tappara kiekon, lähtee nopeaan käätöön. Laine tulee vasenta kaistaa. Liukuu, kiertää Tappara maalia Niskala perässä. Sitten Laine näkee hyvin Kankaanperän, joka viittoo lapa pystyssä toisella puolella. Nyt on Peltola kiekossa. Peltola syöttää Laineelle. Laine maalia kohti laukoo, mutta matkalle jää kiekko. Viiva kuitenkin pitää kiinni. Elorinne, hyvä syöttö Laineelle. Laine laukoo. Sivuverkko heilahtaa. Tamperilaisyleisö huokailee. Elorinne syöttää Ilomäelle ja nyt on myllyä päällä Lukon puolustusalueella. Arttu Ilomäki heittää risti kiekon ja tuohon ehtii kyllä nyt Lukko ensimmäisenä. Asplund on kulmauksessa. Laine menee taklaamaan. Kiekko tulee keskialueen puolelle, joten tuosta paineesta raumalaiset selviävät. Ja pääsevät vaihtamaan uusia pelaajia. Teemu Nurmi yttää jo kaukaloon Kankaanperä. Tapparan komennossa kuitenkin homma jatkuu. Kiekko päätyy. Jaatinen vilkuilee taustalta.
taustalle, mitä siellä tapahtuu. Jere Karjalainen tulee hyvällä vauhdilla. Karjalainen pääsee myöskin Jaatiselta kiekon nappaamaan. Ilomäki vierellä Gonzakseen. Ja kyllähän tässä Ahdasta on koko ajan joka puolella kaukaloa, niin kuin odotettavissa oli näiden kahden joukkueen kohdatessa. Ylimääräistä tilaa ei todellakaan ole missään päin kaukaloa. Ja sen jälkeen kiekko menee katsomaan puolelle. 8.23 pelaamatta ottelun toista erää. Jere Karjalainen vaihtoaitio on Tappara hyökkääjistä. Tapparan toiseksi paras maalintekijä Kristian Kuuselan jälkeen tällä kaudella. 18 maalia Jere Karjalainen. ISK ja JYP johtavat kotiotteluitaan muilla paikkakunnilla. Oulussa edelleen Kärpä TPS 0-0 lukemissa. Nyt aloittamassa Juhani Jasu Filip Riskaa vastaan. Tapparan hyökkäyspään aloitus. Juhani Jasun aloitusten voittoprosentti runsarjassa yhteensä 59,5. HPK:sta siirtyi kesken kauden tuossa loppuvaiheilla Jasu Tampara paitaan. Ja Tamparassa aloitusten voittoprosenttia ihan sama luokka ollut kuin Hämeenlinnassa, mutta kokonaissaldo on väkevä ja kiinni pitämisestä tulee seuraava rangaistus tähän kirja. Se tulee Tamparan puolelle, joten Lukolle tarjotaan ylivoimaa 8-0-9. Pelaamatta toista erää. Aalto ja Bonsakseen kuuntelevat ja Teemu Aalto lähtee kiinni pitämisestä. Rangaistusaitioissa on Tamparan toisen erän toinen ja koko ottelun kolmas minuuttinen. Nyt jäähyjä on sama määrä molemmilla joukkueilla. 31-51 tämän rangaistuksen aika. Tässä nähdään Aalto menee sinne päätyyn. Ja sanotaanko näin, että ainakin tuohon viime kevään välierä-sarjaan, joka nähtiin Tappara ja Lukon välillä, niin siihen verrattuna on tuomarilinja kyllä monta pykälää tiukempi ollut tänään molemmin puolin. Tässä on tullut molemmille joukkueille jo pari sellaista jäähyä, joita ei todellakaan olisi viime kevään välierissä vihelletty, mutta sillä ei ole väliä, mistä niitä tavallaan tulee, kunhan se linja on selkeä molemmille joukkueille ja ennen kaikkea pysyy samanlaisena. Jesse Virtanen tällään hyvin blokkaa Tapparan tuon kudin. Se on totta kai Jukka Peltolan alivoimaspesialisti ja kiekkojen syöjä, joka blokkaa ensimmäisen laukauksen. Kiekko kuitenkin Lukolla hyökkäysalueella ja sieltä ratkaisua odotellaan. Teemu Nurmelle se perataan, mutta Nurmen laukaus selkeästi etukulmasta ohi maalin. Sapolskin pysäyttää ja oman maalin takaa lähtee Jesse Virtanen hiljalleen johdattamaan Lukkoa uuteen ylivoimarynnistykseen. Keskialueelta pistää Virtanen päätyyn, lähteemäkin kulmassa ja niin on. Nurmi liuuttaa ränniä pitkin viivaa kiekon. Maalin edustalle menevät Lukon pelaajat. Virtanen syöttää Nurmelle. Lähteenmäki on karhusen edessä. Nurmi poikittain Vahalahdelle. Kuka tekee ratkaisun? 50 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Vahalahti maalin eteen pelaa. Siitä yrittää Lähteenmäki. Tappara kuitenkin puolustaa tuon keskustan erittäin hyvin. Vahalahti poikittain. Kiekko tulee Nurmelle. Sitten laukoo Virtanen. Ja nyt blokkaa Saminainen tämän kudin. Virtanen uudelleen. Vahalahti pommittaa. Ja sitten pomppii kiekko karhusen edessä. Kankaanperä Peltola ja Saminainen. Jokainen vuorolla pistävät kroppaa eteen. Ja jokainen heistä tekee tärkeän blokin. Ja näin Tappara selvittää tuon alivoimanne. Sitä toki on jäljellä vielä parikymmentä sekuntia. Niskala. Viitulainen keskeltä sisään. Viitulan etsii vetopaikkaa itselleen. Sitten pomppii kiekko Vaukkoselle. Maalin kääntö laukaus ei mene tuokaan maalille asti. Vaukkonen pysyy kiekossa. Ja Vaukkonen uudelleen siinä kulmalla. Karhunen peittää. Ja Karhunen on siellä sitten kiekon päällä. Ja sitten saadaan pientä pystypainia. Olavi Vaukkonen ottaa otteen maalin takana. Jäähyjä on myöskin tulossa. Kuka siellä on Tapparan pelaajista? Tuhman Olavin kurituksessa. Molemmat linjatuomarit välittömästi kiinni miehissä. Siitä ei sen suurempaa ennätä näin ole syntyä. No, kukapa se olisi ollut, kuka sieltä nousi. Ei ole hirveä yllätys, että Markus Kankaanperä sieltä nousee Paukkosen alta, totta kai. Mutta rangaistuksia. Markus Kankaanperä, väkivaltaisuus ja Olavi Vaukkonen. Väkivaltaisuus molemmille tästä. Teemu Aallon jäähyä, sitä on jäljellä 6 sekuntia. Ja nyt lähtevät pienet painipunterit hetkeksi viilettämään tunteita jäähyaitio puolelle. Olavi Vaukkonen ja
Tappara 12, Markus Kankaan perään. Joten nämäkin otetaan näemmä sitten välittömästi pois. Tässä nähdään tämä tilanne. Vauhkonen ja Kankaan perään siinä maalin kulmalla vastakkain. Ja sitten ensin syöksyy Vauhkoseen kiinni, mutta Vauhkonen nousee nopeasti ja antaa oman vastauksensa. 6 sekuntia, aallon jäähyä jäljellä, 5-4 vastaan, ryhmitykset kaossa, Lukon hyökkäyspään aloitus. Ja Oulussa Francis Paré on vienyt TPS 1-0 vierasjohtoon Kärppiä vastaan. Sieltä sangen mielenkiintoinen väliaikatilanne. 32-08 Francis Paréen maalin syntymisaika. Ahonen maalin takaa liikkeelle. 5-5 vastaan nyt mennään, koska nuo Kankaanperän ja Kaukkosen jäähyt kumoavat toisensa. Lähteenmäki laukoo, Karhunen torjuu kiekon kulmaan. Iskala ja Monsakseen muistelevat kilpaa sinne. Ja vuoroon mainoskatko. Liigan mainoskatko tähän väliin, 5.49 erää pelaamatta, kun tässä Pekka Saravov ja Alexander Monsakseen. Pekka Saravolta erinomainen runkosarja Tampara takalinjoilla, plus 23 oli Pekka Saravon tehotilasto lukema. Se oli puolustajista kaikkein paras SM-liigan runkosarjassa tällä kaudella ja ylipäätään liigan neljänneksi paras. Edellä oli 3 hyökkääjää, Sebastian Aho, Jani Lajunen ja Kristian Kuusela. Tampara Jani Lajunenhan jakoi lukemalla plus 26 tuon tehotilaston kärkisijan Sebastian Ahon kanssa, mutta Aholla oli vähemmän miinusmerkintöjä, joten näin tuo meni. Matti Keinonen palkinto Sebastian Aholle liigahistorian nuorimpana pelaajana tällä kaudella. Kankaanperän blokki äsken, Lukon ylivoimassa siis. Tapparan alivoimapelaajista yksi vuorollaan onnistuivat estämään sen, että nuo Lukon laukaukset olisivat menneet Tomi Karhuselle asti. Ensin blokkasi, jälkeen Veli-Matti Savinainen ja viimeisimpänä Markus Kankaanperä. Tärkeitä suorituksia joukkueen eteen. Lukon ylivoima ei siis vieläkään tuottanut tulosta. Käytännössä Lukolla toki tänään vasta 2 ylivoimaa ollut, koska tuo yksi Tampara jäähy toisessa erässä tuli siihen saumaan, että sen jälkeen Lukon ylivoima oli vain puolisen minuuttia, joten siinä ei aivan ihmeitä ehtinyt tehdä. Sanotaan 2,5 ylivoimatilaisuutta Lukolla ollut tänään. Kiekon nappaa Jani Lajunen, Tappara lähtee omista liikkeelle. Lajunen pelaa elorinteelle. Elorinne päätyy, Lajunen, Jahtinen huitoo Lukon puolelta. Vahalahti tavoittelee Gagnonia, mutta vähän menee ohi lamasta tuo syöttö ja seurauksena on pitkä kiekko. Palkitsee joka kuukausi kuukauden kaivajan. Ville Vahalahti, Kristian Kuusela siis aktiivipelaajien pudotuspelien kaikkien aikojen ykkönen. Ja Kristian Kuusela, Ville Vahalahti on puolestaan neljänneksi tehokkain. Vahalahdella 58 pistettä pudotuspeleissä. Edellä ovat aktiiveista Kristian Kuusela, TPS:n Erik Perrin ja Kärppien Mika Pyörälä. Lastino, Saravo. Tällä kertaa meinaa hukkua kiekko sinne Saravon jalkoihin, mutta sieltä löytyy syöttö Plastinolle, uudelleen Saravo, Haapala. Tuolta puolustus sinisellä on vastaanottamassa Virtanen, kiekko Tapparan alueelle, Plastino, lähde tulee takoille, syöttö Riska! Nyt oli karmea syöttö Nick Plastinolta ja siitä pääsi Filip Riska kokeilemaan. Tapparan kannalta kuitenkin tuo karmea oman pään virhe jää Lukolta hyödyntämättä. Kiekkoa päätyy, sinne yrittää väkisin runnoa Haapala, mutta mahdollista on päästä tuosta Lukon lihamuurista läpi. Kulmauksesta kiekkoa kaivaa Karjalainen, tulee Bonsakseenille viivaan, Bonsakseen levittää Aallolle. Aalto heittää, kiekko tulee jälleen tälle samalle puolelle, Peltola, hänen iskee kiinni Asplund. Asplund voittaa kiekon ja nyt vauhtiin Nestori lähde, jolla alkaa olla pitkähkö vaihto jo alla. Lähde saa kuitenkin runnottua, päätyy kiekon, Järvinen vastaan lähde siellä. Asplund ja Piitulainen, kaksi muuta, Lukon hyökkääjää. Bonsakseen kaivaa kiekkoa, kaatuneen lähteen. Takapuolen alta myöskin Järvinen seuraavaksi.
Järvinen Mullin maaliin tällä kertaa. Sitten Asplund yrittää viivaa pudottaa, mutta tilanteen lukee pois. Jukka Peltola tulee Lukon alueelle. Ei pääse jatkamaan tilannetta. Niskala syöttää Ahoselle. Lukko vaihtaa. Toni Koivisto pääsee hyppäämään. Nyt lähtee tilalle Kaukaloon. Ahonen heittää rystyltä päätyyn. Pomppiva kiekko. Karhunen. Missä on kiekko? Se on yhä tuolla maalin takana. Lopulta sen ottaa Tuukka Mäntylä kotijoukkueelle. Mäntylä avaa keskelle. Lukko pysäyttää. Niskala. Laine liittaa Niskala, laitaa kiinni. Tiivola tulee kuitenkin apuihin. Niskala vyöryy kulmaukseen ja pitää kiekko Lukolla. Tiivola pienestä kulmasta kokeilee. Niskala tuolla kulmauksessa. Piitulainen pitää hänen paikkaansa viivalla. Nyt miehet vaihtavat paikkoja. Rundback yrittää heti yhdellä kosketuksella maalille, mutta edessä on Tapparalta Peltola. Laine Peltola kaksikko haistelee vasta iskua, mutta tuo pysähtyy keskialueelle. Lukon alueelle kiekko, Rundback. Viimeiset 3 minuuttia ovat jo lähteneet liikkeelle toisesta erästä, jossa ei maaleja ole nähty. Avauserässä tulleella Dixonin ylivoimaosumalla yhä johtaa Tappara 1-0. Kulmauksessa sieltä Juhani Jasu. Tamperelaisen yleisö lähtee taputtamaan, kun kiekko pyörii nyt kotijoukkueen hyökkäysalueella. Lastino Jasu maalin edustalla. Jasu saa siihen mailaan väliin, mutta kulmaukseen menee uudelleen. Dixon, Jasu, rauhalla kolmantena hyökkäjänä. Tapparan nelonen jäällä. Lukolta Toni Koivisto, kumppanit siellä, Piitulainen. Näin raumalaiset kiekkoon, Tiivola syöntää Rundbackille. Kahdella pelaajalla menee Tappara kutittelemaan maalin taakse ja vieläkään ei Lukko pääse omista pois. Näin tulee sitten siitä tilannetta Savinaiselle, joka nostaa. Savinainen Tappara pääset jo vaihtamaan pelaajia, kun se on kiekollisena hyökkäysalueella ja vaihtoaitio on lähellä. Mäntylä. Lajunen maalin edustalla myöskin. Kiekko kimpoilee Piitulainen. Nyt on väsyneitä Lukko-pelaajia jäällä ja ei pääse Piitulainen kiekkoon. Savinainen syöttää Mäntylälle. Tässä on Tapparalla iskun paikka. Kuusela. Lajunen vierellä. Kuusela syöttää Savinaiselle. Lajunen liikkuu maalin edustalla. Todella pitkä paine on nyt Lukon alueella ja siellä on raumalaisilta väsynyt viisikko sisässä. Tappara pääsee vaihtamaan. Laukausta tulee ja nyt pääsee Lukko väliin. Ja jopa vasta iskun paikka vielä, kun on virtaa. Piitulainen tulee. Piivola lähtee vaihtoon ja Koivisto menee maalille ja sinne yrittää Piitulainen heittää. Kuusela nostaa keskialueelle. Lukko pääsi viimein vaihtamaan noita äsken pitkään jäällä olleita miehiä. Sitten Ilomäki jää pintaan. Sapolski maalin takana pistää kiekon Vahalahdelle. Viimeinen minuutti erästä liikkeelle. Vahalahti avaa. Laron Gagnon hyökkäysalueelle sisään. Gagnon rauhassa pitää kiekkoa suojaa. Etsii paikkaa. Syöttää Vahalahdelle. Vahalahti jättää siihen Virtaselle. Suoraan ei päästä Virtanen laukomaan, mutta Mikkola tulittaa. Karhusen suojuksissa on kiekko. Ja myöskin pysyy siellä. Tommi Karhunen nappaa torjunnan ja erää pelaamatta 45 sekuntia. Toiseen erään torjuntoja Karhusella 13 ja Sapolskilla 6 Lukkomaalilla. Eli yhteistorjuntamääräkin on nyt kääntynyt niin, että Tommi Karhusella on enemmän torjuntoja Tappara maalilla. Äsken kuitenkin nähtiin Tapparalta pitkä paine Lukon puolustusalueella. Tuossa oli kuitenkin tämä Savinaisen nosto oikeastaan ainoa sellainen puolittainen tilanne, jonka Tappara sai rakenneltua, vaikka pitkään kiekko pyöri hyökkäysalueella. Muutoin meni kiekon siirtelyksi ja kulmissa pyörimiseksi. Gagnon aloittaa Lukolta hyökkäysalueella. Aaron Gagnon runkosarjassa 1440 aloitusta, eniten kaikista liigapelaajista. Ja aloitusten voittoprosentti 57,2. Todella kovaa valuuttaa. Neljänneksi paras yli 300 kertaa aloittaneista. Runkosarjan paras aloittaja oli IFK:n Corey Elkins. Juhani Jasu hänen perässä kakkonen. IFK Pelicans on Helsingin jäähallissa jo 4-1 lukemissa, joten siellä runkosarjan voittaja on aloittamassa odotetun väkevästi. Pudotuspeli kevään, JYP-SaiPa 3-0, Kärpät TPS, mielenkiintoisin tilanne tällä hetkellä 0-1 edelleen. TPS-johto, Vahalahti, kankaa perä, Jasu. Summeri töräyttää ottelun toiseen erään päättyneeksi, joten maaleja ei tähän erään nähdä. Tomi Karhunen nyt 22 torjuntaa. Tappara maalivahdin tilillä. Todella varmaa ja rauhallista torjunta työskentelyä tähän mennessä on nähty Tomi Karhuselta. Ryan Sapolskilla torjuntoja 19.
kahteen erään ja toiseen erään yhdysvaltalaiselle 6 torjuntaa. Tämä erä on siis maaliton. Näin ollen avauserän Dixonin osuma yhä ainoa maalimerkintä toistaiseksi tänä iltana. Rangaistuksia molemmilla joukkueilla nyt sama määrä, eli 8 minuuttia. Ja aloitukset, niitä vie Tappara yhä, joskin toisessa erässä aloitukset selkeästi tasoittuvat 12-8 ja yhteensä 27-13 kahden pelatun erän jälkeen. 40 minuuttia täynnä Hakametsässä, vähintään 20 on jäljellä. Nyt pieni tauko. Tankkaus suoritettu. Takaisin peliin. Kolmatta erää kohti Tampereen Hakametsässä. Tapparan Lukko, ensimmäinen puolivälierä koitos on kyseessä. 40 minuuttia tehokasta peliaikaa on takana. Ja Palo Penakin karjuu siellä katsomossa. Kettu kipossaan, tai mikä päähine tuo onkaan. Palo Penan päässä tuttu näkyy totta kai Hakametsän lehtereillä Lukon väreissä. Lukko kuitenkin on 0-1 takaa jo asemassa, ja jos Palopenan uskosta ja tsempistä on mitään kiinni, niin kyllä Lukolla tässä on vielä paljon saumaa, kun ottelun kolmas erä on valmis käynnistymään. Steven Dixon ajassa 10-10 ottelun maalintekijä, Jan-Mikael Järvinen, Tuukka Mäntylä, syöttäjät. Toinen erä maaliton, maalivahtien torjunnat. Tomi Karhunen 22, Brian Sapolskilla muutama torjunta vähemmän. Kahteen erään ja rangaistuksia molemmilla joukkueilla 4-2 minuuttista. Näin lähdetään kolmanteen erään. Ei ole varsinaisesti pelin kuva varmasti ollut kenellekään hirvittävän iso yllätys näiden joukkueiden välillä. Tarkkaa on maaleilla, ei mässäillä. Viime kaudella 7 välieräottelua, niistä 2 eteni jatkoeriin. Miten käy tänään, kun Teemu Aalto lähtee liikkeelle oman maalin takaa? Kristian Kuusela. Savinainen painaa päätyyn. Lukko kuitenkin kiekkoon pääsee. Myös sitten sieltä omat alueelta vain eteenpäin. Pääsee vaihtamaan uusia pelaajia jäälle. Tampere vaihtaa samalla. Järvinen, Laine, Peltola, trio tulee sisään. Lukolta puolestaan Vauhkonen, Piitulainen ja Asplund hyökkääjistä. Esse Virtanen puolustaa omassa päässä. Laine törkää kiekkoa Vauhkoselle. Vauhkonen otti toisessa erässä yhteensiinsä Markus Kankaanperän kanssa. Siitä molemmille väkivaltaisuus pienestä pystypainista maalin takana. Nyt sitten Roni Ahonen. Ahonen syöttää Vauhkoselle. Ne kaventaa keskustaan kohti. Laukoo takakulmaa kohti, mutta viuhuu ohi maalin tuo laukaus. Piitulainen. Keskeltä vauhdilla sisään, tulee sieltä Tappara estelyistä huolimatta, laukaus menee yli maaliin, Kankaanperä lyö kiekon kulmaan Järviselle, Järvinen pudottaa elorinteelle. Laidalta Tapparata nostaa Haapala keskialueelle, Teemu Nurmi vastassa, ja seurataan myöskin sitä, onko pelikuva kolmannessa erässä nyt sitten sellainen, että Tappara keskittyy tiiviisti puolustamaan tuota 1-0 johtoa, ja satsaa sitten vasta iskuihin. Vai millä tavalla mennään? Nyt tulee Ilomäki hyvin keskeltä ja pääsee sieltä loppuhetkellä. Viime hetkellä kuitenkin Jaatinen, Brubank, Lukon pakkipari hoitaa tilanteen päätyyn. Näin tulee Lähteenmäki. Lähteenmäki uudelleen perään, mutta Monsakseen on alimmaisena Tapparalta. Nurmi yrittää väliin Lukolta, mutta ei onnistu. Näin tulee Tappara keskeltä Ilomäki. Punaiselta nostaa Arttu Ilomäki, päätyy kiekon Zabolski. Mailallaan Mikkolalle. Rännissä Lähteenmäki. Nurmelle keskelle, Lukolla vaihtoa kesken, Nurmi heittää päätyyn, sinne painaa Filip Riska. Riska vastaan Bonsakseen, apuihin viilentää Nestori Lähde, Lukolta myöskin tuohon kulmakamppailuun, kuka kaivaa kiekon, sen käy kaivamassa Teemu Aalto Tapparalle. Sipiläinen taklaa Aaltoa, kiekkoon yrittää päästä Riska. Otto Rauhala, Rauhala levittää hyvin keskialueelle, josta pääsee illan ainoa maalin tekijä Dixon Lukon alueelle. Jasu taistelee Lähdettä vastaan. Lukko kiekkoon, Riska syöttää Sipiläiselle. Lähde mukaan hyökkäysalueelle, sinne tulee myöskin Mikkola. Jasu painaa Mikkola laitaan kiinni. Nyt kamppailee Saravo kiekko Tapparalle, syöttää maalin taakse Plastinolle. Dixon. Lukko vaihtaa ykköstä sisään. Niin tekee myöskin Tappara. Jälleen tulevat Lajunen, Kuusela ja Savinainen kaukaloon. Plastino maalin takana avaa keskelle. Lajunen.
Lukko ryhmittyy keskialueelle tiiviksi kolmikoksi, hyökkääjät ja pakit hieman alempana. Niskala, Mahonen puolustuskulmaukseen taistelemaan. Savinainen ottaa kiekon Tapparalle. Jan iskee kiinni ääneen, kiekko poimii Kuusela. Ja Sapolski pistää hanskansa kiekon päälle. Peli tästä poikki 3-17. Ehditty pelata ottelun kolmatta erää. Jani Lajunen päätti viime kauden mestarina Ruotsin mestaruuden Växjö Lakersissa. Viime kevään Ruotsin SHL-pudotuspeleissä 18 otteluun Lajunen saalisti 11 tehopistettä, eli varsin mukavat tehot mestarijoukkueessa. Mäntylälle aloituksesta kiekko Vahalahti. Ei saa jatkettua Ahoselle. Elorin pitää Tappara hyökkäysalueella kiekon. Kuusela haetaan keskeltä, mutta Vahalahti on välissä. Näin Toni Koivisto seuraavaksi. Koivisto runnoo kiekon kanssa alueelle ja Toni Koivisto, katsotaan onko pysyvä muutos se, että onko Toni Koivisto ottanut nyt tässä paikan Gagnonin sekä Vahalahden rinnalta Lukon ykkösestä, kun Koivisto haetaan Vahalahden syötöstä maalin edustalta. Jaatinen, niin kuin tuli toisessa perässä todettua, niin mielestäni Koivisto on ollut tänään Lukon pirtein pelaaja. Tappara ottaa sisään jälleen Peltola, Järvinen, Laine, hyökkääjä kolmikkoa, Kankaan perään ja Bonsakseen ovat puolustajat. Laidalta Piitulainen jatkaa, Tappara päätyy kiekkoa, mutta ei kuitenkaan osunut Piitulainen välissä tuohon laidalla, joten se on pitkä kiekko, aloitus viedään Lukon päähän. Huomennan toinen ottelu näiden joukkueiden välillä on ohjelmassa Raumalla Kivikylän areenalla kello 17. Kolmas ottelu pelataan tiistaina jälleen täällä Tampereella. Ja sama on pelitahti, peliohjelma myöskin noissa kolmessa muussa puolivälierä parissa. Noilla muilla paikkakunnilla IFK sekä JYP ovat todella väkevästi kiinni ensimmäisissä voitoissa. Ja edelleen johtaa TPS Oulussa Kärppiä. Siellä numerot ovat samat kuin täällä, eli 1-0 sillä verotuksella, että vierasjoukkue johtaa. Täällä johtavat isännät. Laine ohittaa Vauhkosen. Laine edelleenkin, kunnes Piitulainen nappaa kiekon. Vauhkonen ja Asplund olisivat olleet menossa jo keskialueella, mutta Piitulainen vetäisi kuitenkin kierrosta omalta alueelta ja Lukko vaihtaa sen jälkeen. Ja kyllä tässä on Risto Juffa muokannut ketjuja pysyvästi tähän kolmanteen erään, eli Teemu Nurmi ja Sami Lähteenmäki, Peter Tiivola muodostavat nyt tämän kolmosketjun. Ja Toni Koivisto on ottanut siis paikan Aaron Gagnonin ja Ville Vahalahden rinnalta Lukon ykkösessä. Hakametsässä tänään mukavasti yleisön paikalla, erittäinkin mukavasti, vielä ei ole tuota virallista yleisömäärää ilmoitettu. Mutta ainakin yli 6 000, veikkaisinpa, että lähempänä 7 000 tänään ollaan. Tapparan yleisö keskiarvo runkosarjassa oli päälle 5 200 henkeä. Virtaselta hyvä avaus, Urmi laukoo, Karhunen torjuntoineen välissä, Lähteenmäki kamppailee kulmauksessa. 3 Tapparan pelaajaa kuitenkin ympäröi, siellä Lukko hyökkää jää. Karjalainen pääsee heistä nostamaan, Nurmi yrittää pitää alueella, mutta yritykseksi jää. Tappara tulee laidata, Ilomäki vastaan, törkkää Mikkola Lukolta. Ja Mikkolan sutaisusta kiekko Tapparan päähän ja näin Lukko vaihtaa. Nelonen tulee sisään, Riskaan, Lähden ja Sipiläinen. Niskala ala kerrassa yhdessä Ahosen kanssa. Tappara tulee, Plastinou lakaisee sieltä, päätyy Mäntylä. Niskala, Sipiläinen. Haapala yrittää törkätä väliin Tapparalta, mutta Ahonen nostaa keskialueelle kiekon. Nestori Lähde, mutta Sipiläinen ei ole kuitenkaan paitsio. Sipiläinen menee päätyyn, sitoo samalla kiinni Tapparan pelaajaa. Nyt tulee viivaa kiekko, Ahonen laukoo vasta palloon ja Tomi Karhunen. Siellä on jälleen Karhusen hanskassa kiekko. Eleettävän varmaa toimintatyöskentelyä. 26-vuotiaalta Tomi Karhuselta on nähty tänään Tapparan tolppien välissä. Maalivahtien taistelu on totta kai tässäkin ottelusarjassa yksi ratkaisemista pointeista. Todennäköisintä kuitenkin on, että molemmat maalivahdit pelaavat, kuten tänään on nähty, varmaotteisesti ja hyvin. Joten en jaksa uskoa, että kumpaakaan näistä herroista, Karhuseen tai Sapolskiin, tämä sarja varsinaisesti ratkeaa. Yksi
Liigan mainoskatkon käyttävät molemmat joukkueet pientä palaveria vaihtoaitioissa. Risto Duffa, neljäs kausi Lukon päävalmentajana. Ja niin kuin tiedetään, se on viimeinen. Ja valtava nälkä ja vimma on kyllä Risto Duffalla päättää tämä Rauman projekti kunniakkaasti. Finaalipaikkaa ei ole tullut ennen tätä kevättä. Mitalipeleissä Lukko on kuitenkin ollut mukana jokaisena keväänä Risto Duffan aikana, ja kaiken kaikkiaan Lukko on neljä kertaa viimeisten viiden kauden aikana ollut mitalipeleissä. Bronssia 2014 ja 2011 on Raumalle tullut tässä 2000-luvulla. Viime keväänä Lukko hävisi bronssiottelun JYPille. Ja nyt se loppuottelupaikan metsästys on käynnissä. Niin kuin totta kai Tapparalla, joka on kolme kertaa putkeen finaaleissa nähty. Siinä mielessä molemmat joukkueet vähän samanlaisessa tilanteessa, että lähellä on käyty. Mutta palkintoa, sitä suurinta palkintoa, ei ole tullut kumpaakaan leiriin viime vuosina. Tappara voitti kuitenkin mestaruuden keväällä 2003 edellisen kerran. Ja Lukon se ainoa mestaruus on, niin kuin raumalaiset varmasti sangen hyvin muistavat. Ja jos eivät muista, niin ainakin tietävät keväältä 1963. Sen jälkeen on muutamat pystykaffet ehditty juoda Rauman torilla. Molemmat joukkueet vaihtavat. 7 minuuttia mennään kolmannesta erästä. Vielä ei ole Lukko maalipaikoille päässyt tässä kolmannessa erässä. Entä nyt sitten, kun taustalta tulee hyvin Virtanen ja laukoo, Karhunen torjuu jälleen. Tulee kakkoskiekkoa siihen eteen, mutta ei ole kenelläkään Lukon pelaajalla mitään asiaa siihen. Tappara puolustaa varsin hyvin. Jesse Virtasen nousu taustalta on kuitenkin sellaisia asioita, jotka voivat maaliinkin johtaa. Tässä se nähdään vielä uudelleen. Vahalahti rytmittää hyvin ja ottaa Virtasen sieltä mukaan. Sen jälkeen kuitenkin maalin edustalla on niin ahdasta, että kukaan keltapaita ei pääse siihen kiekkoon enää käsiksi. Ja Tomi Karhunenkin on kyllä heti nopeasti siinä kiekon korjaamassa. Vahalahti. Koivisto on maalin kulmalla. Siihen yrittää Vahalahti syöttää. Jani on ja Kuusela taistelevat laidalla. Nyt on Tapparalla 2-1 paikka. Välimatti Savinainen, Jani Lajunen. Savinainen tulee ja tulo on! Ja kyllä pistää Välimatti Savinainen komeasti verkot Tötterölle. Ja Tappara siirtyy 2-0 johtoon. Kyllä on nopea vastaisku. Ja kyllä Tappara niitä vastaiskuja varmasti kolmannessa erässä nimenomaan lähtikin kyttäämään. Ja nyt sellainen tuottaa tulosta. 7-0-7 on kolmatta erää pelattu, kun Savinainen naulaa peli 2-0. Kuusela vastaan Gagnon tuossa laidalla ja sitten Mikkola lähtee vähän höntyilemään. Pelaa itsensä ulos tilanteesta. Katsokaa, siinä Mikkola pelaa itsensä tilanteesta ulos. Ei millään ennätä tuohon kiekkoon. Vielä kerran tässä näin. Se menee kyllä nyt kokeneen puolustajan piikkiin osittain. 47-07. Veli-Matti Savinainen, ja on upea tuo Savinaisen viimeistely. Sille ei Ryan Sapolski mahda mitään etukulmasta hanskakäden puolelta sisään. Christian Kuuselalle, runkosarjan pistepörssivoittajalle syöttöpiste tähän maaliin. Ja Tappara karkaa kyllä nyt Lukon kannalta sellaiseen johtoon, että vuori on melkoisen korkea tämän ensimmäisen ottelun osalta. Kun niitä maalipaikkoja ei ole todellakaan tullut montaa Lukolle koko ottelussa, niin kahden maalin takaa nouseminen se vaatii nyt jo todella kovia temppuja. Ja tuleeko tästä lisää? Järvinen Laine laukoo! Ja tamperelaisyleisön puolet on jo persukset penkistä ylhäällä, mutta Laineen laukaus menee ohi maaliin. Sitten tulee Paukkonen toiseen päähän ja Karhunen puolestaan torjuu tuo Paukkosen laukauksen. Ja sen jälkeen Saravo ja Paukkonen hieman hieromassa toisiaan. Ollaan Paukkonen aika lämpöisenä, on myöskin käynyt tämän illan aikana. Tässä vielä Järvinen Laine tutkaparin jälleen terävä nopea vastaisku omista. Ja samantyyppinen on myöskin Olavi Paukkosen nousu. Paukkonen laukoo myös maalia kohti, siinä missä Laineen laukaus meni raamien ulkopuolelle. Peukkua tällä hetkellä ylhäällä voivat hyvillä mielin Tappara kannattajat pitää Hakametsän katsomossa. Eli aikaa kuitenkin on jäljellä vielä paljon, sitä on yli 12 minuuttia kolmannesta erästä. Bookbank! Ja nyt on pomppua. Pomppii kuitenkin yli maalin, ottaa hieman kimmoketta tuossa matkalla. Lähteenmäki.
kuka Lukon pelaajista on se, joka tässä nostaa nyt omansa vielä reppuselkään. Lukon kannattajat siellä kulmauksessa juuri nyt tuossa yläpuolella, missä kiekko pyörii. Tappara pelaajista menetti siellä mailansakin. Karjalainen maila hajosi Tappara maalin edustalla, mutta nyt ollaan jo toisessa päässä. Ilomäki saa kiekon, syöttää vierelle, sieltä Haapalalle. Haapala hienosti jalkojen välistä Ilomäelle, takaisin Haapalalle. Kiekko liikkuu, miehet liikkuvat. Haapala yrittää laukoa, mutta nyt on kaksi lukopelaajaa edessä. Nurmi ei saa kuitenkaan lyötyä runnottua kiekkoa keskialueen puolelle. Takametsässä yleisö elää hyvin tunnelmassa, läpyttää käsiään. Nyt tapahtuu tuolla laidalla. Katsotaan, ketkä siellä ovat kamppailemassa. Siellä on Peter Tiivola ja Henrik Haapala, tämä taistelupari, joka jää painimaan kiekon ollessa aivan toisella puolella. Ja sitten Bonsakseen ja Kankaan perään myöskin kypärä irti. Ja Brugback näyttää Kankaan perälle, että no, anna tulla vaan. Tuomaristo siinä kuitenkin on välissä sen verran, että Brugback ei tanssikameria saa, vaikka Kankaan perällä varmasti olisi haluja. Voinut olla, edelleen käydään kuumana Alexander Bonsakseen. On sitten Lukon vaihtoehtojen edustalla. Ja totta kai kun tässä on paras seitsemästä ottelusarja, niin näitä jännitteitä ja asetelmia haetaan kyllä kaikilla mahdollisilla tavoilla. Tiivola taklaa siinä Haapalaa. Ja Haapala ottaa sen jälkeen välittömästi Tiivolan painiotteeseen. Ja minkälaisia rangaistuksia tästä tuomitaan kiinni pitämisestä on ainakin tulossa Haapalalle jäähy. Nimenomaan tuosta ja muita jäähyjä siitä ei tulekaan. Eli Henrik Haapala saa kiinni pitämisestä rangaistuksen äsken nähdystä tilanteesta. Eli Tiivola taklasi Haapalaa laidalla. Ja Tappara kannattajien reaktiot näette ja kuulette. Siellä lähtee löylyä katsomon puolelta, mutta Henrik Haapala 2 minuuttia kiinni pitäminen. 11.29, kolmatta erää pelaamatta. Tässä on nyt sitten se Rauman Lukon mahdollisuus. Vielä kerran nähdään tämä tilanne, ilmatat Haapalan laitaan. Haapala kimpaantuu tästä. Ja on varmasti sitä mieltä, että tuo Tiivolan taklaus ei ollut aivan rehti ja sääntöjen mukainen, mutta näillä nyt mennään. Henrik Haapalalle kiinni pitämisjäähy. Ja tamperilaisyleisö ei tätä tuomiota sulata, mutta näillä mennään. Lukko hyvin ylivoimalle. Aaron Gagnon, Teemu Nurmi, Sami Lähteenmäki, Ville Vahalahti, Jesse Virtanen. Tapparan 5. 2-minuuttinen tässä kamppailussa. Ja nyt on melkeinpä se Lukon etsikkoaikaa. Nyt täytyy kavennus tehdä. Valtava vihellyskonsertti. Laidalta laukoo Nurmi. Vähän jää lörpöksi tuo kuti. Tappara pääsee siihen väliin, mutta ei kuitenkaan purkamaan asti onnistu. Vahalahti. Uusi mahdollisuus Tapparalla. Ja nyt nousee kiekko Kankaanperän lavasta keskialueen puolelle. Ja seuraava paini kaksikko on jo siellä käsillä. Vahalahti. Ja sitten tulee Aaron Gagnon. Vahalahti ja Savinainen kiinni toisista. Ja nyt lähtee Savinainen väkivaltaisuudesta rangaistusaitioon. Veli-Matti Savinainen väkivaltaisuudesta 2 minuuttia. Tuossa Tapparan vaihtoaition edustalla tapahtuu tämä tilanne. Savinainen ja Vahalahti olivat siinä vastakkain, joten nythän menee varsin mielenkiintoiseksi. 1:24 5-3 vastaan Lukolle ylivoimaa tarjolla. Ja tamperelaisyleisö lähtee täällä perjantai-illan höyryissä melkoiseen huutoon myöskin tuomaristoa kohtaan. Tunteet kuumenevat ja sauna lämpenee. Kuotuspelit ovat täällä. Ja Lukko-kannattajat nyt sitten pääsevät tuosta lähietäisyydeltä seuraamaan, miten tämän kahden miehen ylivoima pyörii. 10.56, kolmatta enää pelaamatta. 1.26, 5-3 vastaan Lukon ylivoima. Jani Lajunen, Pekka Saravo, Markus Kankaanperä, Tapparan 3 taistelijaa jäällä. Aaron Gagnon, Teemu Nurmi, Sami Lähteenmäki, Ville Vahalahti, Janne Niskala. Ja näin sitten tasainen aloitus ja Toni Koivisto siinä 5. Lukon pelaajana. Ja Kankaanperä roikottaa rystyltä kiekkoa, Lukko päätyy. Janne Niskala lähtee vauhdilla omalta alueelta liikkeelle. Ja jälleen on kyllä korvia huumaava vihellys ja vuas konsertti Hakametsässä päällä. Niskala rauhoittaa viivalla, syöttää Nurmelle.
Gagnon, Koivisto keskellä, Vahalahti tuolla laidalla. Aaron Gagnon pitää kiekkoa, Nurmi, Janne Niskala. Tästä on kyllä Lukon kavennettava, mikäli se mieli ensimmäisen puolivälierän voitosta vielä kamppaillaan. Niskala, Nurmi, kuka tekee ratkaisun? Vähän pomppii lavassa. Eemu Nurmi syöttää Gagnonille. Gagnonilta takaisin Nurmelle. Nurmi lähestyy maalia, pistää Gagnonille takaisin kiekon ja sitten kankaanperä välissä. Ei pääse purkamaan ja sitten Lukko hölmöilee. Nurmi yrittää Niskalalle viivaa, mutta kiekko menee Ryan Sapolskille asti. Enää 27 sekuntia jäljellä kahden miehen ylivoimaa Lukolla. Nurmi liukuu sisään. Nurmi laidalla rauhoittaa tilanteen. Syöttää Niskalalle. Niskala takaisin Nurmelle. Nurmi lähtee. Vieläkään ei laukausta ole kuulunut, ei näkynyt. Gagnon syöttää. Niska laukoo tolppaan. Sitten Nurmi syöttää siitä Gagnonille. Gagnon laukoo ohi, menee etukulmasta. Vahalahti kulmauksessa. Viimeiset sekunnit sitten vapautuu Haapala jäähyaitiosta. Koivisto. Niskala. Koivisto takaisin Niskalalle, neljäs pelaaja Tapparalta jäälle, Niskala, Nurmi laukoo, Karhunen torjuu, kiekko kulmaan, sieltä sutii Gagnon Nurmelle ja Tomi Karhusen hanskassa lepää kiekko ja tamperilaisyleisö on tällä hetkellä hurmoksessa, 22 sekuntia jäljellä, Savirmäisen jäähyä ja Tomi Karhunen ottaa hörppyä juomapullosta, hyvin kulkee tällä hetkellä, aika mielikuvituksetonta ja lopulta saamatonta oli tuo Lukon ylivoima, toki Niskala pommitti tolppaan, mutta se olikin sitten ainoa laukaus käytännössä. Mutta vielä jatkuu paine. Siinä Nurmen yritys myöskin. Asplund aloittaa Jasua vastaan. Asplund päädyssä. Bonsakseen iskee kiinni häneen. Ja nyt menee päädyssä arvokkaita sekunteja pois. Ja sitten tulee Tapparalta purku. Se tulee Piitulaisen käsien kautta. Kimpoilee Sapolskille asti. Ja Savinainen seisoo jäähuaitiossa. Hän hyppää sieltä kaukaloon. Tappara selvittää kahden miehen alivoiman, jota siellä oli lähes puolitoista minuuttia. Ei onnistu Lukko avaamaan maalitiliä ja peliaikaa jäljellä enää vajaa 9 minuuttia kolmannesta erästä, joten ison etsikkoaikansa nyt Lukko hukkasi. Ja tamperelaisyleisön kevätkiima yltyy. Joukkue johtaa 2-0 ensimmäistä puolivälierä ottelua. Piitulainen turvailee alueelle sisään, heittää päätyy, lähtee itse vaihtoon. Mäntylä, Plastino, Haapala. Rystyltä nostaa Haapala keskialueelle. Ahonen on vastassa. Nyt pääsee alueelle tulemaan Karjalainen, mutta paitsio. Ja näin tämä useamman minuutin jännittävä ralli. Se hetkeksi taukoaa. 8.21, kolmatta erää pelaamatta. Tapparan alivoima oli siis Vaasan Sportin ohella liigan heikointa runkosarjassa. Tapparalle tehtiin kova määrä 41 maalia sen pelatessa alivoimalla. Ja Lukko puolestaan oli koko runkosarjan ajan käytännössä liigan paras ylivoimajoukkue. Se teki runkosarjassa 50 ylivoimamaalia, mutta jälleen on nähty ainakin tässä avauspelissä, että kun runkosarja päättyy ja pudotuspelit alkavat, niin runkosarjatilastot voi heittää roskikseen. Ja nyt ovat sitten uudet pelit kyseessä ja Tappara on tänään tappanut nuo kaikki alivoimat, jotka sille on tullut. Samaan aikaan se on itse onnistunut ylivoimalla. Kahdeksan 11 jäljellä. Pitkästä aikaa aloitetaan Tapparan hyökkäysalueelta. Jan-Mikael Järvinen aloittamassa. Lukko maalivahti Sapolskin oikealta puolelta. Lukko pääsee siitä hyökkäämään välittömästi. Nestori Lähde. Punaiselta nostaa kiekkoa päätyyn. Niklas Tino. Riska. Ei saa jatkettua enää omille. Patrik Laine tulee laidalta. Lukko alueelle sisään. Peltola taustalta. Ilomäki jää pintaan. Ja Järvinen jää pintaan. Ja tamperilaisyleisö nyt tietenkin vaatii Lukolle jäähyjä kahden peräkkäisen Tapparan jäähyn myötä, mutta jälkeen, mutta siinä ei kuitenkaan sellaiseen aihetta ollut. Liiga mainoskatko 7.45 jäljellä. 10-10 Steven Dixon ylivoimalla 1-0 syöttäjät Järvinen Mäntylä. Ja 47-07 Veli-Matti Savinainen 2-0 syöttäjä Kuusela. Tällä kertaa on minun podcastu katsomassa B3 oikein. Aaron Gagnonin yritys oli tämän näköinen. Ja sitten Lukko ylivoimaa, kun Henrik Haapala istui kiinni pitämisestä ja Veli-Matti Savinainen väkivaltaisuudesta.
peräkkäiset rangaistukset, mutta ei tulosta. Tomi Karhusella jo 30 torjuntaa tällä hetkellä Tapparan maalilla. Ja koskemattomana se on pysynyt. Myöskin maalikehikot ovat olleet Karhusen tukena. Janne Niskala tulitti tolppaa tuossa Lukon ylivoimalla. Karhunen 29 ja Ryan Sapolsky, Karhunen 30 ja Ryan Sapolsky 20 torjuntaa tällä hetkellä. IFK Pelicans 4-1, JYP Saipa 4-0 ja Kärpät TPS edelleen kutkuttavasti 0-1. Jani Lajunen ja Aaron Gagnon, molempien aloitusspesialistit vastakkain, Tampara puolustuspään aloitus. Kiekko Bonsaksenille. Norjalainen syöttää siitä Aallolle. Aalto jatkaa vauhtiin Kuuselalle. Kuusela ohittaa Brokbankin, painaa päätyyn. Virtanen seuraa perässä. Kuusela pelaa maalin taakse. Sinne yrittää irtautua Savinainen. Aaron Gagnon ei kuitenkaan millään halua sinne Savinaista päästää. Savinainen jatkaa. Energisesti pysyy kiekossa. Kääntää Lajunen jässikkänä maalin edustalla. Lajunen, Savinainen ja laukaus takakulmasta ohi maalin. Ja samalla vihelletään myöskin maalivahdin häirinnästä aloitus keskialueen puolelle. Siellä on Kuusela. Päätuomarin Teemu Salmisen mukaan maalivahdin alueella keskialueelle viedään aloitus. Siitä Ryan Sapolskin edustalta. Veli-Matti Savinainen väkevää esitystä. Tänään myöskin 2-0 maali Espoon kiekkoseuran kasvatilta. 2013 Suomen mestari Porin Ässissä. Silloin pudotuspeleissä Savinainen nakutti 4 maalia 5 syöttöä Ässille. Ja tämän illan maali oli Savinaisen uran 6. pudotuspeli osumaan 27. ottelu liigan pudotuspeleissä. Lukko hyökkää, Lähteenmäki. Ivola menee maalille, Karhunen on välissä. Sitten haetaan siitä maalin edustalta Nurmea. Mikkola pysähtyy Juhani Jasun suojuksiin, tuo Mikkolan heitto. Ja siitä myöskin peli vihellettää poikki. Ja perjantai-illan yleisömäärä pudotuspelin avauksessa Hakametsässä. Se on 6276 henkeä. Varsin hyvä yleisömäärä, koska kuitenkin tässä viime vuosina ympäri Suomen nämä pudotuspelin avaukset, ensimmäiset pelit puolivälierissäkin, ovat varsin vaikeita olleet, mutta nyt näyttää siltä, että kevät huuma on mukavasti herättänyt heti startista lähtien ja varmasti myöskin huomenna Raumalla. Tunnelmaa väkeä ja Mekkalaa riittää, kun Lukko ja Tappara iskevät yhteen toisessa puolivälierä ottelussa. Lukon kannalta tietenkin huomistakin ajatellen, vaikka tänäänkin on vielä voitto otettavissa. Mutta tuo maalitilin aukaisu olisi tärkeää. Vauhkonen sitä yrittää ja maalille kiekko menee ja sitten yrittää Asplunden sutaista. Hieman tulee myöhässä Niskala. Edessä on Peltola. Kiekko pomppaa tuosta kaukalon laidoituksesta laitapleksistä sillä tavoin, että siitä mielletään homma poikki. 6.21 kellossa aikaan. Jukka Peltola Tappara kasvatti. Kuuluu siihen runsaaseen Tappara-pelaajien joukkoon, joka tällä kaudella rikkoi oman uransa pisteennätyksen runkosarjassa. 39 pistettä Jukka Peltola. Entinen ennätys oli 24 pinnaa, eli peräti 15 pisti Jukka Peltola tuosta paremmaksi. Kokenut playoff-mies on Jukka Peltolakin jo 65. pudotuspeliottelu. 3 hopeaa ja 1 pronssi Jukka Peltolalla, mutta häneltäkin se kulta puuttuu. Tapparan tästä nykyjoukkueesta ovat Pekka Saravo ja Tuukka Mäntylä juhlineet Tapparan paidassa Suomen mestaruutta keväällä 2003. Siitä jälleen Karhuselle yksi torjunta lisä. Tulee varaamaan tunnustuminen piste ja tämme peli käytävä. 6.06 on peliaikaa jäljellä. Lukolta Sheldon Brutbank, Roni Ahonen puolustaja jäällä. Teemu Nurmi, Peter Tiivola ja Sami Lähteenmäki hyökkääjän kolmikkona. Uusittujen ketjujen myötä. Aloitusvoitto Tapparalle. Bonsaksen kiertää oman maalin. Syöttö laitaan Kuuselalle. Kuusela heittää Sapolskille, joka joutuu siitä pysäyttämään homman niin, että aloitus Lukon puolustusalueelta. We'll be right back.
Pajunen aloituksessa. Kiekko on Savinainen seuraavaksi. Lajunen, Mikkola seuraa perässä, Kuusela kääntää toiselle puolelle ja tämähän sopii nyt Tapparalle vallan mainiosti, että kiekko pyörii rauhallisessa tempossa Lukon puolustusalueella. Lajunen tekee voimakkaasti töitä useampaakin keltapaitaa vastaan, lopulta nostaa Teemu Nurmi sieltä ylöspäin. Nurmi tulee, Tappara pelaaja aavistuksen peruuttelevan, Nurmi yrittää laukua, mutta jää matkalle tuokin kutin, Virtanen, Lähteenmäki. Peltola kiinni hänessä, kiekko pomppii, tulee Roni Ahoselle, lopulta viivaan Ahonen laukoo, Tapparan oma puolustaja nelorinteen mailan kautta, kiekko päätyy, Virtanen yrittää nousua maalille, pelaa sitten maalin taakse Toni Koivistolle, nyt nousee myöskin Vahalahti menossa tuonne maalille, Koivisto kiemurtelee laidalla, Gagnon on maalin edustalla, Peltola seuraa Koivistoa, Koivisto pitää otteen kiekossa, Gagnon ja siitä nopea kääntö maalille. Roni Ahonen on sinne menossa, mutta ei millään ehdi kuitenkaan tuohon kääntöön mukaan. 4.42. Kukolla armon aikaa tämän ottelun ensimmäisen puolivälin ottelun osalta. Roni Ahonen, lukkopuolustaja siinä äsken kuvissa. Hän on voittanut urallaan Suomen mestaruuden keväällä 2011. Pelasi kaksi playoff-kamppailua Helsingin IFK:n alakerrassa, kun IFK nostelin Kanada maljaa. Aaron Gagnon aloittaa aloitus Tappara maalivahti Karhusen vasemmalta puolelta Jasun ja Gagnonin välillä. Jasu siitä aloitusvoiton kairasi. Nyt katkaisee Gagnon nopea kääntö alueelle. Koivisto laukoo. Hartioilla saa Karhunen torjuttua. Ja kiekko käy kaukolon ulkopuolelle. Siinä hyvä nopea kääntö Lukolta. Heti tuosta sinisen tuntumasta ja päättyy myöskin ihan vaaralliseen laukaukseen. Tappara maalia kohti tässä vielä. Aaron Gagnon ja Toni Koivisto. Nopeasti lähtee Koiviston laukaus. Karhunen kuitenkin on tilanteen tasalla vallan mainiosti tässäkin. Sitten uusia pelaajia jäälle. Turo Asplund, Olavi Valkkonen, Jesper Piitulainen. Heidän takanaan Virtanen viivalla Lukon puolustajat. Jälleen kuitenkin Jasu ottaa aloitusvoiton Tapparalle. Ja sen jälkeen menee sitten jälleen Lukolla energiaa ja aikaa hukkaan ennen kuin se pääsee kiekollisena hyökkäysalueelle. Tosi tästä pitkä kiekko ja aloitus viedään, Tappara päätyy takaisin, mutta Juhani Jasu on siellä jälleen erinomainen, ihan liigan parhaisiin aloittajiin kuuluva keskushyökkäjä vastassa. Lukko vaihtaa, Aaron Gagnon tulee aloittamaan Jasua vastaan ja Ryan Sapolsky lähtee pois. 4:21 on jäljellä, kun RD:n uhkapeli käynnistyy. Kaikki munat pistetään samaan koriin. 6 pelaajaa jäälle. Teemu Nurmi, Turo Asplund, Toni Koivisto, Aaron Gagnon, Ville Vahalahti ja Jesse Virtanen. Lukolta 6 pelaajaa laatikossa ja maali ammuttaa tyhjyyttään. Tapparalta 5 miestä vastassa. Aloitus Tomi Karhusen vasemmalta puolelta. 4:21, siis peliaikaa jäljellä. Joten hyvin varhaisessa vaiheessa aloittaa Juffa kavennusmaalin hakemisen, mutta mikäpä siinä, se ei pelaa, joka pelkää. Aaron Gagnon aloittaa ja siitä aloitus, joka tulee Lukolle, mutta sitten tyhjä maali ammottaa. Jukka Peltola pääsee nostamaan, heittää vielä lätyyn ja Jere Karjalainen liuuttaa pelin 3-0, joten RD:n aurinkolasi uhkapeli ei tässä kauaa kestä, siinä menee vain 9 sekuntia. Ja Tappara lyö kiekko tyhjää maaliin, Jere Karjalainen Jukka Peltolan syötöstä 3-0. Peliaikaa jäljellä, sitä on yli 4 minuuttia, mutta kyllä alkaa olla naulaa Lukon arkkuun tämän ensimmäisen puolivälierän osalta. 55-48, J. Karjalainen 3-0 syöttäjä Jukka Peltola. 26, syöttäjä, joukkueen kapteeni numero 81, Jukka Peltola. Valintekoaika 55-40. Jere Karjalaiselle uran 3. pudotuspelimaali. 27. ottelu liigan playareissa. 3-0 iskee Tappara.
Ja Zapolski on jälleen palannut tolppien väliin. Ensimmäinen ottelu tästä sarjasta. Se on siis vahvasti kallellaan Tapparalle, mutta sota, se vaatii 4 voittoa ja ensimmäinen taistelu vasta tämän illan jälkeen on takana. Samoin kuin Helsingissä homma on selvä. Teemu Ramstedt on iskenyt siellä 5-1 IFK-pelikaasotteluun. Ja Jypp myöskin selkeässä 4-0 johdossa Saipaa vastaan. Joten kotijoukkue todella vahvoilla noissa 3 otteluparissa. Mutta Kärpä TPS siellä 55 minuuttia pelattu. Ja 56 minuuttia ja yhä on tilanne 0-1. On aika herkullinen tuo. Ja jos TPS hakee ryöstön Oulusta, niin huomenna Turussa voisi jopa rohkeasti 10 000, 10 000 katsojaa melkeinpä odotella Turku-halliin, kun TPS pääsisi kotiyleisön edessä hakemaan toista voittoa, mutta eipäs mennä asioiden edelle, kun 4 minuuttia siellä on vielä pelaamatta. Täällä jäljellä 3,5 minuuttia. Tappara johto 3-0. Lukko vielä yrittää, Brunberg kiekko pomppii alueelle. Lukko saa vielä pidettyä sen siellä. Brunberg nousee, vyöryy sieltä väkisin ja menenkö loppuun asti? Rangaistus tulee Tapparalle. Sheldon Brunberg tuli sieltä loppuun asti ja hankkii estämisestä 2 minuutin rangaistuksen Tapparalle. Ja nyt sitten Saminainen ja Brunberg hieman kiinni toisissaan ja sen jälkeen linjatuomarikin jää pinnassa ja Riska siellä niin ikään. Tunteet käyvät lämpöisinä ja kyllä tästä Brunberg myöskin lähtee rangaistusaitioon. Ja onkin ainoa pelaaja, joten se estämisjäähy, se tulee tuonne Lukon puolelle. Näin se homma menee, 3.23 jäljellä, joten tämä on nyt sitten, tässä vielä nähdään tuo Brunbergin tilanne, hän pyörryy sieltä kuin lumi kola väkisin maalille asti ja kyllä tämä on nyt sitten lopullinen sinetti, jos tuo karjalaisen 3-0 maali ei jo ollut sitä, niin viimeistään tämä on. Tappara ottaa ensimmäisen kiinnityksen. 56-37, Sheldon Brunberg, 2 minuuttia estämisestä ja siellä ottaa vielä Filip Riskakin epäurheilijamaisesta käytöksestä 10 päälle. Eli Filip Riska pankistaa tuota asemaansa SM Liigan kaikkien aikojen jäähytilaston ykkösenä pudotuspeleissä. Riska tänään 12 minuuttia jäähyjä, joten kokonaissaldo Riskalla nousee jo 175 jäähyminuuttiin. Se on ihan kohtalainen saldo 98 pudotuspelikamppailussa. Kiekko Tapparan päätyyn, 3 minuuttia ne pelaillaan tässä kellosta vielä pois. Ja sen jälkeen suunnataan nopea tahtia katseita kohti Rauman lauantai-iltaa. Kello 17 putoaa Rauman Äijänsuola kiekko jäähän ja toinen koitos käynnistyy. Sieltä puskee vielä Karjalainen ja yrittää ohittaa Zapolskia. Ja Tapparahan maalaa playoffeissa Vindexillä. Mutta näiden 2 seuran välillä on 2 viime keväänä kyllä nähty, että tilanteet muuttuvat varsin nopeasti. Keväällä 2014 välierissä silloin Tappara johti otteluvoitoissa 3-1. Lukko nousi tasoihin eli 3-3, mutta niin vain tuon ratkaisevan 7 ottelun Tappara kuitenkin väänsi itselleen. Meni finaaliin voitoin 4-3 ja viime keväänä Lukko puolestaan johti voitoin 3-1. Kunnes Tappara otti 3 peräkkäistä voittoa ja marssi jälleen loppuotteluun. Lukkohan ei ole koskaan SM-liigan historiassa pystynyt pudotuspeli ottelusarjassa Tapparaa kaatamaan. Keväällä 1994 Lukko voitti Tapparaa vastaan pelatun bronssiottelun, mutta se oli kerrasta poikki, eli ei ollut varsinainen ottelusarja tuolloin kyseessä, mutta viime keväänä välierissä, keväällä 2014 välierissä, keväällä 2013 välierissä, keväällä 2001 puolivälierissä ja keväällä 88 loppuotteluissa aina Tappara on pystynyt vääntämään Lukon jääpintaan. Aloituksesta kiekkoon Tapparalle, Niklas Tiinon laukaus menee ohi maalin, Lajunen. Nikkola. Ja jälleen sitten peli vihelletään poikki korkeasta mailasta tällä kertaa 2.23 jäljellä.
mennä on päivä uusi, mutta kyllähän tämä Lukon kannalta jättää paljon kysymysmerkkejä. Tappara tänään on ilman muuta näistä joukkueista se, joka niskan päällä oli ihan alkuhetkistä lähtien, ja ennen kaikkea tuo Lukon maalipaikoille pääseminen, se on tuottanut suuria haasteita. Ei toki Tapparallakaan ole ollut mitenkään liukuhihnalta noita maalipaikkoja, mutta se on ollut tulisen tehokas. Ja Oulussa on homma tasoittunut 55-55, ja Mika Niemi on tasoittanut pelin 1-1. Eli siellä nyt sitten TPS:n voitto neljän minuutin päässä. Toki se on edelleenkin mahdollinen, mutta nyt ollaan Riitta Rinnanen. Toni Koivisto haastaa. Karhunen tökkää päiviin. Sitten lähtee Tappara vielä hyökkäämään. Ilomäki tulee viimeiset 2 minuuttia liikkeelle. Koivisto. Järvinen. Järvisellä on paikkaa. Lähti hakemaan vielä ohjuria siitä omille. Järviseltäkin tänään väkevä peli. Hyvä peli Tapparan puolelta. Nyt pääsee iskemään Toni Koivisto vastaan. Järvinen tulee alakertaan. Koivisto lähtee yrittää haastaa Järvistä, mutta kaatuu sitten itse omia aikojaan ja lähtee vaihtoon. 1,5 minuuttia peliä jäljellä. Brookbackin rangaistuksesta viimeiset sekunnit. Nyt hyppää puolustaja. Jäi vaitioon, joten 5-5 vastaan jatketaan jälleen kaukalossa nämä pelin viimeiset hetket pois. Avauserä Tapparalle tänään 1-0 ja toinen erä maaliton, kolmas erä nyt 2-0 tilanteessa. Lukolla oli 0-1 takaa jo tilanteessa sen oma aikansa, oma hetkensä. Lyödä peliä tasoihin, mutta Tappara kesti 1,5 minuutin alivoiman 3-5 vastaan. Sen jälkeen sitten, vedetään sen verran takaisin Savinaisen. 2-0 maali toki tuli ennen tuota Lukon 5-3 vastaan. Ylivoimaa 47-07 teki Savinainen 2-0, ja sen jälkeen oli Lukolla tuo 1,5 minuutin 5-3 vastaan ylivoimaa. Sitä se ei kuitenkaan pystynyt hyödyntämään. Vielä otettiin maalivahtia pois yli 4 minuuttia ennen loppua. Karjalainen naulasi 3-0 tyhjää maali. 1,5 minuuttia peliä vielä jäljellä. 2 tehopisteen miehiä ei tästä illasta löydy ainuttakaan, ellei Tappara vielä onnistu tässä 4. maalia tekemään. Steven Dixon, Veli-Matti Savinainen ja Jere Karjalainen Tapparan maalin tekijät. Järviselle, Kuuselalle, Mäntylälle ja Peltolalle syöttöpisteet. Laatisen laukaus viivalta. Kuusela vielä blokkaa sen ja lähtee vaihtoon. Tamperelaisyleisö lähtee rytmikkäästi taputtamaan, kiittää omaa joukkuettaan. Vielä tulee Lähteenmäki, viimeinen hyökkäys Lukolta. Lähteenmäen laukaus ohi ja yli maalin. Näin sitten viimeiset sekunnit ja ottelun puolivälierä-sarjan ensimmäinen ottelu on paketissa. Toni Karhunen torjuu Tappara maalilla 0-0, mutta joukkueena todella tasapainoinen ja tyylikäs 60 minuutin paketti Tapparasta tänä iltana. Lukko ei pysty lopulta kunnolla isäntien haastamaan, vaan joutuu tästä miettimään uusia kujeita lauantaille kotiyleisönsä eteen. Karhunen 0-0, todella varmaa, eleetöntä ja tasapainoista torjuntatyöskentelyä Tappara maalivahdilta tolppien välissä, ja torjuntoja Karhuselle tulee tänä iltana yli 30, eli ehdottomasti yksi illan avainpelaajista. Itse asiassa niitä tulee lähemmäs jopa 40, Tomi Karhusen. Lukko kuitenkin kolmannessa erässä yritti painaa, yritti ilman maalivahtia, yritti kahden miehen ylivoimallakin.